No niin, hyvää huomenta kaikille ja tervetuloa tähän ensimmäiseen liiketoimintaa liikenteestä foorumiin. Mä olen Laura Eiro, älykkään liikenteen verkosto ITS Finlandista ja edustan myös liikennealan kansallista kasvuohjelmaa ja ollaan usean eri kumppanin yhteistyössä tilaisuutta järjestetty ja kaikkien puolesta haluan teidät tänne lämpimästi toivottaa tervetulleeksi, samoin kuin ne, jotka seuraavat tilaisuutta sitten webcastin päässä työpaikoilla ja kotona. Tänään meillä täällä vanhalla perinteikkäällä säätytalolla kohtaa historia ja liikenteen tulevaisuus. Liikennehän on valtavassa murroksessa ja tänään puhutaan siitä, että minkälaista liiketoimintamahdollisuutta ja millaisia eväitä kasvuun se meille sitten Suomessa tarjoaa. Me ollaan haluttu koostaa teille ohjelma, jossa puhutaan siitä, mitä ollaan jo tehty yhteistyössä julkisen sektorin, yritysmaailman ja tutkimuslaitosten kesken Suomessa, minkälaisia kasvutarinoita meillä jo on, mutta myöskin siitä, että mitä meidän pitää vielä tehdä sitten, kun maailman vauhti kiihtyy koko ajan. Muutama sananen päivän ohjelmasta, sehän löytyy teiltä täältä badgin toiselta puolelta, mutta aamupäivällä keskitytään kasvusopimusten alla tehtyyn kehittämistyöhön parin esityksen ja paneelin muodossa. Meillä on Anne Horila Suomen kasvukäytävältä ja Marjo Uotila pohjoiselta kasvuvyöhykkeeltä tätä juontamassa. Sen jälkeen siirrytään lounaalle 12.13 ja sen jälkeen jatkamme sitten kansallisen kasvuohjelman teemojen parissa. Meille tulee liikenne- ja viestintäministeriön kansliapäällikkö Harri Pursiainen kertomaan siitä, mitä on hallinnon puolella jo tehty kasvun mahdollistamiseksi ja kuullaan 6 kasvutarinaa ja keskusteluparia sitten hienoista yritystarinoista, joita meillä on. Pekka Sivonen Business Finlandilta tulee sitten juontamaan sitä. Ja päivän päätteeksi on vielä mahdollisuus koktaililla luoda uusia kontakteja. Kysymyksiä voi koko päivän ajan lähettää tässä näkyvään osoitteeseen selaimen kautta ja sitten juontajat ja moderaattori niitä poimivat esitettäväksi sopivissa väleissä. Samoin näkyvät nämä tunnisteet, joita sosiaalisessa mediassa voi käyttää. Olkaa aktiivisia, tehdään liikennealaa tutuksi uusillekin ihmisille. Toivotan teille innostavaa, ajatuksia herättävää päivää, paljon uusia kontakteja ja ihan ensimmäiseksi sitten tähän kasvusopimusohjelman alkuun toivottaisin tervetulleeksi avaamaan Hanna-Maria Urjankankaan työ- ja elinkeinoministeriöstä. Ole hyvä. Kiitoksia ja tervehdys työ- ja elinkeinoministeriön puolesta tämän tilaisuuden osallistujille sekä täällä paikan päällä Säätytalossa että sitten siellä etäseuraajille. Mä olen tosiaan Hanna Urjankangas ja työskentelen TEMissä alueet ja kasvupalvelut -osastolla aluekehittämisen ja kaupunkipolitiikan tehtävien parissa. Ajattelin tähän alkuun ottaa lyhyen katsauksen siihen, että minkä vuoksi me nyt olemme tässä tilaisuudessa, miten tähän on tultu ja miten tästä ehkä jatkamme eteenpäin. Ensinnäkin on ilo todeta, niin kuin Laura tuossa avauksessaan mainitsi, että tässä tilaisuudessa tehdään yhteistyötä kasvuvyöhykkeiden ja liikennealan kansallisen kasvuohjelman kesken. Yhteistyö on se voima, jolla me ollaan päästy tähän asti ja jolla me päästään jatkossakin eteenpäin. Tässä pieni ongelma näköjään, että mä saan mun esityksen eteenpäin. Katsotaan. Noin. Eli lyhyesti näissä kasvuvyöhykkeissä on kysymys siitä, että tällä edellisellä hallituskaudella haluttiin toteuttaa tällaista vyöhyketyyppistä kehittämistä osana hallituksen kärkihanketta.
Ja kilpailutuksen kautta valtio solmi kasvusopimukset kahden kasvuvyöhykkeen kanssa, eli pohjoisen kasvuvyöhykkeen ja Suomen kasvukäytävän kanssa. Ja ajatuksena ja tavoitteena näiden kasvukäytävien rakentamisessa oli ensinnäkin saada työvoimaa liikkeelle, eli sujuvoittaa ihmisten liikkuvista pendelöintiä, houkutella yritysten investointeja ja luoda uusia palveluliiketoiminnan mahdollisuuksia. Kasvusopimuksiin oli yhteensä käytettävissä rahoitusta valtion puolelta 3 vuoden aikana 15 miljoonaa euroa, eli ihan hirveän isoista rahasummista ei ollut kysymys. No, minkälaisiin kriteerein sitten silloin 2015-2016 valittiin nämä 2 vyöhykettä mukaan tähän sopimukselliseen yhteistyöhön valtion kanssa? Jo silloin oli keskeistä, että pyritään digitalisaation hyödyntämiseen, olemassa olevien liikenneverkkojen hyödyntämiseen monella eri tavalla. Kuten sanoin, tavoitteena oli työvoiman liikkumisen edistäminen, mutta samalla erilaiset innovaatiot ja kokeilut siellä liikkumisen puolella. Ne tavat, joilla me voidaan, ja palvelut, joilla voidaan tukea sitä työvoiman liikkumista. No, sitten muutama sana ja oikeastaan silmäys siihen, että millä tavalla nyt sitten kasvuvyöhykkeiden toiminta kiinnittyy kasvuohjelman tiekartan toimenpiteisiin. Ensinnäkin yhteisen tahtotilan muodostus on todella tärkeää, ja siinä näen, että nämä kasvuvyöhykkeet on onnistuneet todella hyvin, eli vyöhykkeet kattaa aika laajoja maantieteellisiä alueita, ja toiminnassa on mukana useita eri maakuntia, useita eri kaupunkeja. Eli se on yksi aspekti, että onnistutaan tuomaan alueelliset toimijat yhteen yhteisten tavoitteiden saavuttamiseksi. Toinen näkökulma on sitten taas meillä valtioneuvostossa, eli tavallaan meidän pitää pystyä tiivistämään rivejämme, tekemään yhteistyötä yli hallinnon alojen rajojen ja päästä pois sieltä meidän omista siiloistamme. Ja tässä liikenteen kasvuohjelma on hyvä esimerkki siitä, että missä työ- ja elinkeinoministeriö, liikenne- ja viestintäministeriö on yhdistäneet voimiaan. Ja tietenkin taustalla on mahdollistava lainsäädäntö, ja tavallaan nyt sitten ehkä se suurin haaste on siinä, että millä tavalla me toimijat, kaupungit, yritykset pystytään tarttumaan tähän mahdollistavaan lainsäädäntöön ja todellisuudessa avaamaan niitä meidän organisaatioita, avaamaan niitä meidän tietoja hyödynnettäväksi. Kaupungeilla on keskeinen rooli, koska aika paljon liikkumisesta ja liikenteestä keskittyy kaupunkeihin ja niiden välille. Kaupungit pystyy omilla toimillaan kehittämään näitä markkinoita, toimimaan alustoina erilaisten palveluiden ja tuotteiden kehittämiselle. Olen tästä poiminut myöskin tuon kokeilut, eli tavallaan se rahoitusinstrumentti, jolla valtio on näitä kasvusopimuksia rahoittanut, on nimeltään alueellisten innovaatioiden ja kokeilujen käynnistäminen. Eli kysymys on kokeilutoiminnasta. Ja tavallaan siitä, että aika pienellä kynnyksellä ollaan pystytty käynnistämään uutta avaavia innovatiivisia hankkeita. Ja se on ollut aika tärkeä elementti tätä vyöhykkeiden kehittämistyötä. Julkiset hankinnat on myöskin siellä muun muassa kaupunkien työkalupakissa oleva instrumentti, jolla pystytään tukemaan näiden erilaisten referenssien syntymistä ja skaalautumista. Sitten vähän katsetta ehkä tulevaan. Hallitus on valmistellut kaupunkipoliittisen ohjelman, ja tämä ohjelma kurottaa aina tuonne vuoteen 2022 asti. Ja siellä näiden ohjelman toimintalinjauksissa on digitaalisuus kaupunkikehityksessä yksi keskeinen teema. Siellä on mainittu muun muassa
5G-teknologian kokeilut ja niiden edistäminen liikenteen kasvukäytävillä, uudet liikennepalvelut, niiden kehittäminen, käyttöönotto ja sitten toimivat ja vetovoimaiset kaupunkiseudut kokonaisuudessa, kaupunkiseutujen välisten sujuvien ja kestävien liikenneyhteyksien kehittäminen, työssäkäyntialueiden laajentaminen ja kasvuvyöhykkeiden kehitys. Eli tavallaan tässä kaupunkipoliittisessa ohjelmassa, joka kurottaa tulevaisuuteen ja joka toivottavasti pohjustaa nyt sitten myöskin tulevaa hallitusohjelmaa, niin kaupunkien kasvuvyöhykkeiden kehittäminen on keskeisesti täällä ohjelmassa sisällä. Ja ohjelma sisältää myöskin esityksen siitä, että tällaista sopimuksellista yhteistyötä valtion ja kasvuvyöhykkeiden välillä tehtäisiin myös jatkossa. Ja näen, että tämän tyyppinen yhteistyö, joka on nyt hyvin käynnistynyt ja näillä vyöhykkeillä, joilla on pystytty edistämään liikennealan innovaatioita, palveluja, kokeiluja, niin on oikeastaan vasta pääsemässä vauhtiin. Me kuullaan tänään tuloksia siitä, mitä vyöhykkeillä on tehty, ja toivon, että näiden tulosten myötä ja ne siivittää meitä vielä sitten entistä määrätietoisempaan yhteistyöhön jatkossa. Kiitos. Erittäin hyvästä puheenvuorosta. Ja ilo oli kuulla myöskin, että jatkossa saisimme tätä vyöhykekehittämistyötä tehdä, mitä olemme tähänkin mennessä aika mukavilla kokemuksilla saaneet tehdä. Mun nimi on tosiaan Horilan Anne ja toimin Suomen kasvukäytäväverkoston johtajana. Ja mä olen Marjo Uotila ja toimin Sisar-vyöhykkeellä, eli Pohjoisen kasvuvyöhykkeen yhteistyöverkoston vetäjänä. Ja kohta sanomme näistä verkostoistamme muutaman sanan. Kyllä. Käydään vähän sitä, mitä ollaan tehty vyöhyketyössä. Ja ihan ensimmäisenä haluaisin kiittää teitä kaikkia, ketkä olette tehneet meidän kanssa tätä työtä. Elikkä siellä on useita kymmeniä yksityisen ja julkisen sektorin toimijoita. Ilman teidän yhteistyötämme näitä ei olisi tapahtunut. Ole hyvä, Marjo, kerro Pohjoisen kasvuvyöhykkeen toimenpiteistä. Kiitos. Ja pitäisikö tässä jatkaa tällä samalla linjalla, että aivan ensimmäiseksi haluan kiittää, tämä klassinen repliikki, mutta todellakin siitä on kysymys, että ilman hyvää yhteistyötä hyvin erilaisten organisaatioiden, taustatahojen, kaupunkien, maakuntien liittojen, yritysten, valtion, muiden organisaatioiden myötävaikutusta, niin eihän me oltaisi tässä, eikä me tästä päästäisi eteenpäin. Et kyllä mun täytyy sanoa, että kaikkein suurin asia oikeastaan on se yhteistyö ja luottamus, joka tässä on rakentunut ja joka varmasti kantaa eteenpäinkin. Mutta mä sanon tosiaan muutaman sanan Pohjoisen kasvuvyöhykkeen tilanteesta ja strategisesta näkökulmasta tähän yhteistyöhön alustukseksi sitten tarkemmille esityksille tänään. Nyt mulla ehkä on seuraava slaidi. Näin. Eli Pohjoisella kasvuvyöhykkeellähän on ollut valtion kanssa yhteistyösopimus, kasvuvyöhykesopimus, kuten Hanna-Maria Uuriankaan kanssa tässä kuvasi. Ja meillä on ollut tiettyjä strategisia painopisteitä, jotka ovat jatkossakin varmasti niitä aivan keskeisiä yhteistyön pohjalla olevia saavutettavuutta, alueen saavutettavuutta auttavia ja edistäviä asioita. Eli tähän rahoitusinstrumenttiin liittyen meillä on ollut fokuksessa nimenomaan tavaralogistiikan kuljetusketjujen kehittäminen ja sujuvoittaminen digitalisaatiota hyödyntäen. Ja näihin on kohdennettu nyt sitten tätä AIKO-rahoitusta ja tällä teemalla meillä on hankkeita saatu edistettyä. Lisäksi me ollaan kokeilu- ja pilotointialusta, eli kuten myöskin Hanna-Maria totesi, että kaupungit ja kaupunkiseudut jatkossakin voidaan nähdä tämmöisinä mahdollistavina ympäristöinä ja jolloin oma rooli siinä, että me saadaan uusia innovaatioita kaupallistettuja. Ja lisäksi aika oleellista on se, että
puhutaan isommasta kokonaisuudesta kuin vain yhdestä kaupungista tai vain yhdestä hallinnollisesti rajatusta alueesta. Ihmisten liikkuminen tai tavaroiden liikkuminen tai varsinkaan datan liikkuminen, niin millään tavalla rajaudu hallinnollisiin raja-aitoihin. Ja tämän takia pohjoisen kasvuvyöhykkeen yhteistyö on juuri keskeistä. Eli me pystytään linkittämään kaupunkiseutuja paljon laajemmaksi työmarkkina- ja talousalueeksi, jolloin me ollaan myöskin paljon yksittäistä paikkakuntaa houkuttelevampi paikka investoinneille ja perheille asettua asumaan. Ja todellakin saavutettavuus sekä kansallisesti että kansainvälisesti on meillä aivan keskeisenä tavoitteena ja tämmöinen kautta linjan menevä edistettävä tavoite. Ja tällä AIKO-kasvusopimuksella me ollaan aikaansaatu 2 miljoonalla eurolla 10 hanketta, ja kaiken kaikkiaan erilaisia organisaatioita meillä on ollut hankkeissa 46. Yrityksiä suurimmaksi osaksi, eli on ollut kiinnostava instrumentti siinä suhteessa. Ja täällä on paikalla pohjoisen kasvuvyöhykkeen kaupungeista ja maakunnista ja hankkeissa olevista tahoista paljon henkilöitä, mutta kertauksen vuoksi niin me puhutaan pohjoisesta kasvuvyöhykkeestä, siitä alueesta, joka ulottuu rannikkoa myöten Porista pääkaupunkiseudun kautta Etelä-Karjalaan, eli ihan rajalta rajalle itä-länsisuunnassa. Ja voitte muuten seurata Twitterissä kasvuvyöhyke ja kasvuvyöhyke asiatunnisteella. Ja tulevaisuudesta pyydettiin vielä sanomaan muutama sana. Niin pohjoinen kasvuvyöhykkehän alueena on se alue Suomessa, joka kuuluu Euroopan unionin TEN-T-Skandinavia-Välimeri ydinverkkokäytävälle, mikä tarkoittaa sitä, että tämänhetkinen CEF-rahoitusinstrumentti, kaikki ne rahoitusmahdollisuudet, jotka se tarjoaa, ovat mahdollisia meidän pohjoisen kasvuvyöhykkeen alueella käytettäviksi. Ja sen yhteistyön tai EU-yhteistyön vahvistaminen on tässä meille jatkossa strategisena tavoitteena, eli on perustettu tänä vuonna käynnistyvä Skandria Alliance-sopimus, jossa Turun kaupunki edustaa pohjoista kasvuvyöhykettä Euroopan unionin ja komission suuntaan neuvotteluissa näissä meidän alueen saavutettavuuden parantamiseksi. Lisäksi hetken kuluttua kuullaan tarkemmin CAS-ekosysteemistä, eli Corridor as a Service, logistiikka-ekosysteemistä, jossa nimenomaan Etelä-Suomea kehitetään idän ja lännen välisen tavaralogistiikan hubina. Mutta siitä vähän ajan päästä lisää. Se on meidän strateginen tulevaisuus varmasti. Ja kokonaisvaltainen vyöhykekehittäminen oikeastaan riippumatta teemastakaan, niin tulee sitten näiden sen päälle, että me ollaan saavutettavissa ja tavara, ihmiset ja data kulkee sujuvasti. Mutta omalta osaltani kiitän ja nyt Anne kertoo Suomen kasvukäytävästä vastaavasti. Hyvä. Eli Suomen kasvukäytävän tavoite on vuodesta 2013 saakka ollut ihmisten, tavaroiden, palveluiden ja osaamisen liikkuminen Suomen kasvukäytävällä. Ja puhutaan alueesta pääkaupunkiseudulta Helsinki, Espoo, Vantaa, Riihimäen, Hämeenlinnan kautta Tampereelle ja edelleen Seinäjoelle. Ja meidän verkostossa on mukana 19 kaupunkia, kuntaa, 3 maakunnan liittoa, 4 kauppakamaria, Suomen yrittäjät, LVM, TEM, OKM ja ympäristöministeriö. Ja tämä verkosto on käynnistänyt aikanaan nykyinen maakuntajohtaja Kanta-Hämeestä eli Anna-Maria Ahonen. Ja hän on tehnyt paljon työtä ensimmäiset vuodet. Itse on toiminut tässä nyt reilu 2 vuotta, 2,5 vuotta verkoston vetäjänä. AIKO-kasvusopimuksen tavoitteita Suomen kasvukäytävälle olivat erityisesti tässä mainitut sisäinen liikkuvuus, eli siellä on asemanseutujen saavutettavuutta solmukohtina, älykästä liikkumista, maasliikkuminen palveluina. Ja sitten siellä on tietenkin keskeisenä tämä kasvukäytävän ulkoinen saavutettavuus ja kansainvälinen näkökulma, eli siellä on muun muassa tehty lentorataselvitystä aluetalouden näkökulmasta. Ja sitten meille on tietenkin keskeistä myös tämä päärata
että se olisi osa TEN-T-verkostoa ja päästää siihen CEF-rahoituksen piiriin. Ja myöskin sitten tämä saavutettavuudesta elinvoimaa, eli yliopistojen korkeakoulujen osaaminen on erittäin tärkeää. Suomen kasvukäytävä on tällaisilla mittareilla aika keskeinen toimija, eli siellä on noin 50% Suomen bruttokansantuotteesta tuotetaan tällä alueella, 60% koulutustutkimusinnovaatiotoiminnasta ja noin 45% ihmisistä asuu tällä alueella. Ja noin 400 000 ihmistä nyt ihan eilisten uusien tietojen mukaan pendelöi Suomen kasvukäytävän alueella sillä tavalla, että ihmiset joko asuvat ja tekevät työtä eri kunnissa. Ja se on lisääntynyt tässä sen aikaa, kun olen ollut tässä parisen vuotta, niin jatkuvasti. Eli se näyttäisi olevan sellainen edelleen kasvava ja erityisesti pendelöi asiantuntijatehtävissä olevat ihmiset. Kasvusopimuksella me ollaan tehty 13 kehittämistoimenpidettä, jossa on ollut mukana 38 toteuttajaorganisaatiota, 2,8 miljoonaa euroa, joista 50% on ollut sitä aikorahoitusta, on näihin käytetty. Ja tämä on mun mielestä aika mielenkiintoinen, eli tässä on tosiaan nyt 18 yritystä, 8 kaupunkia, 3 maakuntaa, 5 koulutustutkimusorganisaatiota ja 5 valtionyhtiötä. Eli korostan tässä sitä yksityisen ja julkisen sujuvaa yhteistyötä sen kestävän kasvun rakentamisessa, että me pystytään kokeilemaan, että me pystytään rakentamaan yhteistyötä. Ja tykkään sellaisesta mielikuvasta, että kun me tullaan tuolta, katsotaan maapalloa, siitä katsotaan Eurooppaa ja tullaan Suomeen. Eli tosi tärkeää sen koko Suomen kilpailukyvyn ja elinvoiman näkökulmasta, että me pystytään täällä näkemään ne yhteiset mahdollisuudet ja se yhteistyö, millä me saadaan koko Suomea vietyä eteenpäin. Tulevaisuudessa Suomen kasvukäytävä on tehnyt tämmöisen yhteisen strategian siitä, että miten halutaan edetä tulevaisuudessa. Ja toivotaan, että päästäisiin edelleen kehittämään tätä yksityisen julkisen yhteistyötä. Siellä on vyöhykekehittäminen, uusi osaaminen, se ympäristöystävällinen liikkuminen, logistiikka ja sitten kiertotalous aika keskeisenä tavoitteidemme listalla. Sitten siellä on tämä päärata, lentoradan kapasiteetin ja nopeustason parantaminen ja kasvukäytävän kaikkien liikennemuotojen tehokkaan välityskyvyn turvaaminen, eli puhutaan siitä VT3:sta. Sujuvuus ja sitten helppo, hyvinvoiva arki ihmisille, jotka asuvat ja työskentelevät kasvukäytävällä ja sitten yrityksille hyvä ja innostava kohde myöskin niille investoinneille. Väestön kasvuennuste on 25% vuoteen 2040 mennessä. Eli siihen, kun otetaan nämä ilmastotavoitteet ja se, että kuinka paljon 12 miljoonaa automatkaa on jo tällä hetkellä tuolla kasvukäytävällä, niin aika lailla uusia ratkaisuja saammekin kehittää. Asian, jos ei riittävästi näissä meidän puheenvuorossa jo sanottu, että vaikka me ollaan teknisesti oltu tässä erillisinä sopimuskumppaneina Suomen kasvukäytävä ja pohjoinen kasvuvyöhyke valtion suuntaan, niin me ollaan itse asiassa rakennettu erittäin hyvä yhteistyö, eli edustetaan käytännössä koko Etelä-Suomea, koko tätä kasvu-Suomea tässä yhdessä, ja toivotan tietysti, että jatkossakin saadaan tämän hyvän yhteistyön päälle rakentaa lisää. Kiitoksia. Kyllä, kiitos. Ja vielä Uudenmaan liitolle pitää tässä antaa kiitokset. Eli Uudenmaan liittohan on toiminut rahoittajaorganisaationa näissä AIKO-kasvusopimuksissa. Kiitos kovasti. Seuraavaksi kutsun lavalle Anu Vaahteran. Gaia Consulting, eli Gaia on tehnyt meille arviointia siitä, että miten me ollaan nyt Suomen kasvukäytävällä ja pohjoisella kasvuvyöhykkeellä onnistuttu, mitä reilun 2 vuoden aikana on tehty. Tämä arviointi on vielä vähän kesken, mutta sen verran ollaan saatu, että päästään nyt kuulemaan niitä ensimmäisiä
paloja siitä, että mikä on mennyt hyvin ja mitä voitaisiin kenties kehittää tulevaisuudessa. Tervetuloa, Anu. Kiitoksia. Kiitoksia, Anne. Joo, eli tosiaankin olen Anu Vahtera ja Gaiasta ja olemme Uudenmaan liiton eli tämän AIKO-rahoituksen viranomaisen, hallinnointiviranomaisen puolesta nyt sitten tai toimeksiannosta niin tehneet tätä sekä AIKO-hankkeiden että myös rahoitusprosessin arviointia. Ja tosiaankin arviointi, kuten Anne mainitsi, on vielä kesken, joten tässä vaiheessa voin esittää vain alustavia havaintoja, suuntaan antavia havaintoja tästä arvioinnista. Arviointi on käynnissä vielä tämän kuukauden, eli tuonne huhtikuun loppuun. Ja tosiaankin käyn tässä lyhyesti läpi arvioinnin taustaa, tavoitteita, miten sitä on toteutettu. Ja sitten tosiaankin näitä keskeisimpiä alustavia havaintoja tästä prosessin arvioinnista sekä sitten hankkeista, alustavia arvioita siitä hankkeista. Ja tosiaankin, niin kuin tässä nyt olemme jo kuulleet, niin kyseessä on työ- ja elinkeinoministeriön Uudellemaalle myöntämää alueellisten ja innovaatioiden kokeilujen rahoitus näille Etelä-Suomen kasvukäytävien hankkeille. Ja kohteena ovat siis Suomen kasvukäytävän ja pohjoisen kasvukäytävän hankkeet sekä sitten hankkeiden rahoitusprosessi. Ja tosiaankin Uudenmaan liitto on vastannut hankeneuvonnasta ja hankehallinnoinnista rahoitusviranomaisen roolissa. Osana tätä prosessin arviointia se kattaa kaikki rahoitetut hankkeet ja myöskin hankevalmistelut, jotka eivät rahoitusta saaneet. Ja siinä olemme arvioineet tätä hakumenettelyä ja haku- ja hallintointiohjeiden toimivuutta sekä myös miten tämä hankevalmistelu on saanut tukea tässä hakuprosessin aikana. Hankkeiden osalta arvioimme rahoittajan nimeämiä noin 10 hanketta tai hankekokonaisuutta. Ja siinä olemme sitten arvioineet tavallaan tuloksia ja vaikuttavuutta suhteessa hankkeiden omiin tavoitteisiin sekä myöskin sitten näissä AIKO-kasvukäytävä rahoituksen sopimuksissa asetettuihin tavoitteisiin nähden. Ja myöskin sitten hankkeiden mahdollista skaalautuvuutta. Ihan arvioinnin toteutusmenetelmistä, eli rahoitusprosessin arviointia olemme tehneet haastatteluin kyselyn avulla Uudenmaan liitolle toimittamamme itsearviointilomakkeen avulla ja sitten ihan kirjallisen aineiston analyysin pohjalta. Muun muassa nämä hankkeiden hakuohjeet hankkeille ja nämä kasvusopimukset. Ja pilottihankkeiden arvioinnissa pääasiallisena lähteenä on sitten ollut kirjallinen aineisto kattaen nämä hankehakemukset ja suunnitelmat, muu mahdollinen hankkeiden tuottama aineisto, mahdolliset loppuraportit sekä sitten hankkeiden yhteyshenkilöiden haastattelut. Alustavia havaintoja tästä hankevalinnan ja hallinnoinnin prosessin sujumisesta. Eli tosiaankin arvioinnin tavoitteena on ollut erityisesti hakumenettelyn ja näiden niin kuin ohjeiden toimivuuden arviointi sekä myöskin sitten tämän hakijan tuki tässä rahoitusprosessin aikana sekä rahoitusviranomaisen että kasvuvyöhykkeiden verkostojen osalta. Se on tämän havainnollistettu kuvana sitä hankevalmistelun etenemistä. Eli siellä on tosiaankin ollut tämän AIKO-tiimi, jossa on ollut näiden molempien sekä pohjoisen kasvuvyöhykkeen että Suomen kasvukäytävän edustajat ja sitten rahoittajatahon eli Uudenmaan liiton edustajat. Ja he on siellä AIKO-tiimin kesken etsineet näitä hankeideoita ja niitä kehitelleet ja sparranneet. Ja näitä on sitten käsitelty näissä verkostojen ohjausryhmissä ja lopullisen päätöksen on tehnyt sitten
Uudenmaan liitto. Hankkeen toteutuksen aikana niin siellä on sitten tehty väliraportointia Uudenmaan liitolle ja myöskin sitten työ- ja elinkeinoministeriölle. Minkälaisia tuloksia nyt alustavasti sieltä meidän arvioinnissa sitten on noussut? Niin erityisesti tässä hankevalinnan aikana on korostettu kasvuverkostojen tavoitteita, mutta tärkeää on myös ollut se koko verkoston saama hyöty ja hankkeiden realistisuus ja vaikuttavuus. Lisäksi on painotettu hankkeita, joilla on uutuusarvoa ja jotka sitten, joiden on ajateltu sopivan erityisesti tähän kokeilemiseen ja alueelliseen kehittämiseen, jotta esimerkiksi mahdolliset tällaiset lainsäädännön asettamat rajoitteet kyetään huomioimaan riittävän varhaisessa vaiheessa. Tämä AIKO-rahoituksen koordinaatiotiimi, eli se, että nämä molempien verkostojen edustajat kävivät keskustelua yhdessä rahoittajan kanssa, niin koettiin, että se loi synergiaa sekä näiden verkostojen välille että myöskin sitten eri hankkeiden välille. Ja se on vähän lieventänyt tätä henkilö- ja tavaralogistiikkajaottelun tietyllä tavalla asettamia rajoitteita, koska monet näistä hankkeista niin liittyvät sekä että siihen sujuvuuden lisäämiseen ja sen edistämiseen. Niin tämä verkostojen yhteistyö on tuonut synergiaetuja. Ja myös se, että tämä haku jaoteltiin ensin vähän tällaiseen ideointivaiheeseen ja sitten hakuvaiheeseen, niin on mahdollistanut sen, että hankkeita saatiin sparrattua vastaamaan enemmän näitä kasvusopimusten tavoitteita ja myöskin toteutuskelpoisammiksi. Ja tämä rahoitus on mahdollistanut hienosti nyt sitten erityyppisten toimijoiden yhteishakemisen ja yhteistyön. Eli siellä on mukana kunnat, yritykset, koulutus ja tutkimus. Joitakin havaintoja siitä rahoitusprosessin toteutuksesta, eli ihan hankkeiden edustajien näkökulmasta, niin he pitivät hakuprosessia joustavana ja myöskin perusteellisena, eli heitä on sparrattu siinä toteutuksen hakuvaiheen aikana ja toteutuksen aikana, ja he ovat saaneet riittävästi tukea siihen. Tietoa tästä AIKO-rahoituksesta hankkeet ovat saaneet pääosin kasvuverkostojen ja rahoittajan edustajilta. Siitä hankekokonaisuudesta olisi ehkä voinut tulla monipuolisempi ja mahdollisesti vaikutuksiltaan merkittävämpi, jos tiedotus rahoituksesta, saatavilla olevasta rahoituksesta olisi ollut avoimempaa. Ja tietyllä tavalla kokeilurahoitukselle tyypillisesti niin hankkeiden toteutussuunnitelmia on sitten tarvittaessa muutettu siinä matkan varrella vastaamaan paremmin tavoitteeseen. Hankkeissa on myös törmätty ihan perusprojektityön haasteisiin, eli aikataulussa pysyminen ja konkreettisten tulosten aikaansaaminen, niin on osin sitten niitä tavoiteltuja tuloksia siellä hieman heikentäneet. Vaikka kyse oli kokeilurahoituksesta, niin yhtäkään hanketta tai rahoitusta ei keskeytetty, vaikka sitten eteneminen olisi ajautunut mahdollisesti ei-toivottuun suuntaan tai olisi ollut selkeästi havaittavissa, että tavoiteltavia tuloksia tai vaikutuksia niin ei saavuteta. Joitakin havaintoja näistä meidän arvioimista pilottihankkeista. Eli tosiaankin Uudenmaan liitto nimesi osan hankkeista otettavaksi mukaan tähän arviointityöhön. Tämä ei suinkaan kata kaikkia verkostojen hankkeita. Ja näitäkin on hieman niputettu, eli osa hankkeista, esimerkiksi Kaas-hanke, niin heillä on ollut hankkeet sekä Suomen kasvukäytävän puolella että osana pohjoista kasvuvyöhykettä, mutta olemme näitä niputtaneet sitten hankekokonaisuuksiksi.
Ja niitä on tosiaankin yhteensä se noin 11 hanketta tai hankekokonaisuutta. Suomen kasvukäytävän hankkeista, erityisesti nämä nyt arvioidut pilotit, niin pääsääntöisesti kytkeytyivät joukkoliikenteeseen ja digitalisaatioon. Ja niillä on tosiaankin tavoiteltu erityisesti henkilöliikenteen kehittämistä. Digitalisaatio näkyi siellä erityisesti tällaisena palvelualusta kehittämisenä, mobiilisovellusten kehittämisenä, järjestelmien rajapintaratkaisujen kehittämisenä. Sellaista varsinaista maakuntarajat ylittävää kehittämistä näissä arvioiduissa hankkeissa ei tapahtunut, vaan suurin osa hankkeista sitten rajautui maakuntien tai jopa kuntien sisäisiksi. Mutta tulokset ovat kyllä skaalattavissa muillekin alueille. Ja suurin osa hankkeista oli tämmöisiä ehkä selvitystyyppisiä hankkeita, joissa on tuotettu uutta tietoa tai sitten syvennetty sitä olemassa olevaa toimintaa ja tietoa verkostoyhteistyön kautta. Tässä on nyt alustava arvio siitä, miten nämä valikoidut pilottihankkeet ovat vastanneet kasvusopimuksen Suomen kasvukäytävälle asettamiin tavoitteisiin. Ja tosiaankin meidän arviointi on vielä kesken ja myöskin osa näistä piloteista on vielä kesken, joten tämä on tällainen alustava arvio ja mahdollisesti tästä vielä täsmentyy saatuamme sitten lisätuloksia tietoomme. Ja tosiaankin vielä korostan, että tämä ei suinkaan kata kaikkia Suomen kasvukäytävän hankkeita, vaan näitä valittuja pilottihankkeita, joista nyt sitten esimerkiksi yhdessäkään ei nähtävästi näitä kahta alinta yliopistojen ja korkeakoulujen välistä liikkuvuutta ja valmistavan teollisuuden saavutettavuutta ja osaamisperustaa vahvisteta. Muita osa-alueita kyllä. Lyhyt katsaus yksittäisen hankkeen arviointiin, eli tähän AIGO-hankkeeseen. Siellä on tosiaankin taustalla ollut tämä last mile liikkumisen järjestäminen raideliikenteen syöttöliikenteessä ja halu kokeilla tällaista automaattibussia myöskin huonoissa keliolosuhteissa ympärivuotisesti. Näiden lisäksi tavoitteena on ollut myös tällaisen vahvan suomalaisen ekosysteemin muodostaminen ja osaamispohjan luomisen tällaiselle automaattibussikokeilulle ja joukkoliikenteen kehittämiselle ja myöskin asemanseutujen vetovoimaisuuden lisääminen. Ja myös se, että isossa mittakaavassa niin tästä Suomen kasvukäytävän alueesta tulisi tällainen uudenlaisen liikkumisen näyteikkuna. Tulosten perusteella hanke on ollut erittäin onnistunut, eli automaattibussikokeilu toteutettiin 3 kaupungissa. Tämän kokeilun toteuttaja on saanut tämän kokeilun myötä kehitettyä omaa osaamistaan ja liikevaihtoaan. Ja suomalainen ekosysteemi alalle on muodostumassa, eli hankkeen myötä on saatu laajennettua tätä yhteistyöverkostoa. Hankkeesta on tehty kansainvälistä yhteistyötä, joka on tuonut paljon kansainvälistä näkyvyyttä. Ja tosiaankin hankkeessa on onnistuneesti pilotoitu teknologiaa erilaisissa olosuhteissa, osallistettu käyttäjiä ja myöskin testattu tämän konseptin taloudellista kannattavuutta. Tässä on haastettu olemassa oleva järjestelmä tuomalla kokonaan tällainen uusi teknologia osaksi joukkoliikennettä. Ja vaikuttavuutta tietysti vielä lisää tämä kansainvälinen relevanssi ja kansainvälinen näkyvyys. Pohjoisen kasvuvyöhykkeen hankkeista lyhyttä yhteenvetoa, eli siellä tosiaankin hankkeilla on erityisesti tavoiteltu tavaralogistiikan kehittämistä,
Rahoitettuja hankkeita oli yhteensä 10 kappaletta, joista siis arviointimme kohdistui 5. osa 5 hankkeeseen tai hankekokonaisuuteen. Ehkä tähän kasvusopimuksessa määriteltyihin tavoitteisiin nähden, niin näiden pohjoisen kasvuvyöhykkeen hankkeiden tulokset ovat jääneet osin välillisiksi. Ihan kaikessa ei ehditty sinne konkreettiseen pilotointiin asti, ja osassa tosiaankin on pilotointi vielä kesken. Tavoitteet ja kunnianhimo oli asetettu näissä hankkeissa tosi korkealle, mikä oli todella hienoa, ja kokeilurahoituksessa niin pitää ollakin. Eli siellä on isossa osassa hankkeita tavoiteltu vaikutuksen niin kuin merkittävää laajentamista tai ihan järjestelmien muuttamista, mutta sitten todellisuus ja tulokset on jäänyt sinne tiedon tuottamisen tasolle. Ja osa tarkasteluista hankkeista on ollut osa suurempaa kokonaisuutta, esimerkiksi rajanylitysten sujuvoittamiseksi, jolloin juuri se aikorahoituksella tehdyn hankkeen arviointi on hieman hankalaa, kun se nivoutuu osaksi isompaa, laajempaa kokonaisuutta. Näiden arviointiin valittujen hankkeiden osalta niin erityisesti nämä sujuvoittivat logistiikkaa ja rajanylitystä. Me ollaan niputettu ne 3 eri teeman alle. Eli siellä on yleisesti logististen ratkaisujen tehostaminen, siellä on tehty perusteellista, erittäin mielenkiintoista tuloksia tuottanutta selvitystyötä. Mutta tämän tiedon jalkautus ja myöskin monistettavuus vaatisi vielä johtajuutta, taloudellisia resursseja ja myöskin yritysten keskinäisen luottamuksen edistämistä. Ehkä erityisesti mitä tulee digitaaliseen tiedon jakoon ja sitä kautta logistiikkaketjujen sujuvoittamiseen. Toisena teemana tämä rajanylityksen sujuvoittaminen, sekä fyysinen että digitaalinen infra siihen liittyen. Ja siellä on tavoiteltu eri toimijoiden sitouttamista rajan molemmin puolin, eli Suomen ja Venäjän välisten toimijoiden sitouttamista. Ja myöskin ihan tämän olemassa olevan verkoston vahvistamista ja ylläpitämistä, sitä työtä on tehty pitkään, ja sitä on myös sitten jatkettu tämän aikorahoituksen turvin. Osa edistysaskeleista on kiinni siellä rajan toisella puolen olevista toimijoista, ja tosiaankin pilotoinnit on vielä kesken, ja tulokset valitettavasti saatavilla vasta sitten, kun meidän arviointityö on jo päättynyt. Omana teemana on sitten tämä kaasuliikennekäytön edistäminen, joka sitten ehkä nyt on jäänyt osin tämmöinen kuin sähköauto. En tiedä, voiko puhua boomista, mutta sähköauto on nyt vienyt ehkä kiilannut siinä mielessä edelle ja vienyt sitä tilaa. Tässä on vielä ihan alustavien, näiden pilottihankkeiden alustavien tulosten vastaavuus suhteessa pohjoisen kasvuvyöhykkeen aikosopimuksen tavoitteisiin. Ja kuten tuolla aikaisemmin taisin mainita, niin nämä tavoitteet ovat välillisesti nähdäksemme toteutuneet. Ja vielä ihan viimeiseksi lyhyt katsaus hankearviointiin liittyen merirahtiliikenteen optimointiin ja sujuvoittamiseen Itämerellä. Täällä tosiaankin taustalla on ollut tarve tehostaa logistiikkaa. Käyttöasteet on ollut matalia, alukset viettävät pitkiä aikoja satamassa. On tavoiteltu kustannusten alentamista, päästöjen alentamista, kuljetusten koordinoinnin parantamista. Ja siinä on systemaattisesti edetty kartoittamalla haasteita, tarttumalla niihin, simuloimalla ja nyt sitten konkreettisesti pilotoimalla. Ja hankkeessa on todellakin saatu aikaan erinomaisia tuloksia, joista viestimiseen osana jalkauttamista tulisi panostaa. Ja sitä
luottamusta eri toimijoiden välillä kehittää. Aikani on päättynyt ja minä kiitän. Kiitos Anu. Ja seuraavaksi pyydän meidän seuraavan paneelimme jäsenet tänne mikitettäviksi. Tällainen välihuomio ja esittelen heidät. Eli seuraava paneelikeskustelu avaa tarkemmin niitä asioita ja niitä hankkeita, joita Pohjoisen kasvuvyöhykkeen AIKO-sopimuksen piiristä rahoitetussa hankkeissa on saavutettu. Ja halutaan kertoa tarkemmin siitä, että miten nämä Anu Vaahteran arvioinnissa, yleishankkeiden arvioinnissa kuvaamat teemat ovat varsinaisesti, miten niitä varsinaisesti on käsitelty ja mitä niissä on saatu aikaan ja päästään vähän enemmän konkretiaan. Ja niin kuin hyviä käytäntöjä ja pilottien tuloksia sekä viestinnässä että muilla operatiivisilla keinoilla tästä eteenpäin. Ja mä esittelen ehkä, ensimmäinen moderaattori on mikitetty, joten kutsun lavalle Vediafi Oy:n toimitusjohtaja Matti Lankisen. Ja Matti esittelee sitten tarkemmin omat panelistit. Ja sen lisäksi kutsun lavalle Magnus Gustafssonin, hän on dosentti PBI Research Instituteista ja hän johdattelee toiseen paneeliin tässä. Ja paneelikeskustelun teemana, Pohjoisen kasvuvyöhykkeen paneelikeskustelun teemana on siis digitalisaatiosta kilpailukykyä maa- ja merikuljetusten logistiikkaketjuihin, ei enempää eikä vähempää. Aika lavea ja laaja kokonaisuus, jota pyrimme tässä multimodaalilogistiikkaa edistämään kaikin keinoin, jossa on omat haasteensa. Mutta olkaa hyvä, floor is yours. Toimiiko? Joo, hyvää huomenta. Matti Lankinen, Vediafi Oy, ja voisin tosiaan esitellä nämä meidän puolen panelistit Kaas-puolelta, eli otetaan leidit ensimmäiseksi. Eli toimitusjohtaja Kati Huhtala, kuljetusliike Kalevi Huhtala Oy:n toisen polven yrittäjä. Ensimmäinen polvikin oli muistaakseni täällä paikalla. Kyllä. Sieltä löytyy. Kiitos. Kiitos. Onko mitään väriä, mihin menee? Joo, ole hyvä. Ja toinen panelisti on Juha Kenraali, Traficomin liikennelabran vetäjä, datajohtaja. Ja uuden kohta kerrottavan yhdistyksen puheenjohtaja. Tervetuloa. Kiitos. Päivää myös minun puolesta. Mun nimi on siis Magnus Gustafsson. Tulen PBI Research Instituteista. Ja haluan esitellä omasta puolestani kans yhtä lailla toisen sukupolven kuljetusyrittäjän hallituksen puheenjohtaja Hans Ahola ja hallituksen puheenjohtaja Ari Viitanen Karina Foorista. Selvä, kiitoksia. Minä ehkä aloittelen. Tosiaan olen puhumassa täällä ja me olemme puhumassa täällä sekä Suomen kasvukäytävän että Pohjoisen kasvuvyöhykkeen AIKO-hankkeesta, jossa on Corridor as a Service-palveluita pilotoitu ja pilotoidaan edelleen ihan loppuun asti. Tultiin aika lailla loppuvaiheessa mukaan ja ollaan ihan tyytyväisesti tultiin. Tämä on ekosysteemi Corridor as a Service, eli CaaS, joka kannattaa painaa mieleen, muuttaa logistiikkaa. Eli me ei olla vain pilotoimassa. Me ollaan aidosti tuomassa johtajuutta logistiikan digitalisaatioon. Ja siinä meillä on hyvä yhteistyö molempien AIKO-käytävien kanssa. Ja se, mitä nyt tässä ollaan haettu ja on jo saatu, on ihan lyhyessäkin ajassa nähty, että logistiikassa on paljon mahdollisuuksia parantamiseen. Me ollaan joissakin piloteissa saatu yli 70% kustannussäästöjä. On saatu läpäisykykyä tai haettu ja saatu läpäisykykyä parannettua eri tavoin yli 10%. Ja tämän kaltaisia
vaikutuksia ollaan nyt hakemassa. On toimituksia pohjoisella kasvuvyöhykkeellä tehty lento, laiva, raide, kumipyörätoimituksina Aasiaan, Eurooppaan, Venäjälle. Lohkoketjukokeilu on käynnissä. Meillä on metsäpuun edustaja paikalla, joka on mukana näissä piloteissa. Ja siellä haetaan nyt sitä digitalisaatiota konkreettisesti. Ja näissä hankkeissa me ollaan tavallaan matkalla, joka on vasta alkanut. Eli meillä on Business Finlandin kasvumoottorin rahoitus taustalla ja luodaan ekosysteemiä. Ekosysteemiä, joka ottaa sitä johtajuutta. Ja käytännössä tarkoittaa sitä, että me on juuri perustettu tämmöinen uusi tämmöinen yhdistys, jonka nimi on Cast Nordic ry, joka kattaa Pohjoismaat ja Baltian alueen. Ja tarkoitus on todellakin tehdä Suomesta logistiikan kilpailukykyinen kasvuhuvi. Ja tässä roolissa ensimmäiseksi haluaisin tehdä kysymyksen yhdistyksen uudelle puheenjohtajalle, eli Juha Kenraalille Traficomista. Eli miten, kun katselet asiaa sieltä viranomaiskulmasta, niin miten näet, että kasvu voi meidän vienti- ja kansainvälistä kauppaa parantaa? No, oikeastaan voisi ajatella tai aloittaa siitä, että toimintamallit, mitä tässä on tehty näissä hankkeissa, eli sitomalla kokeilemista siihen varsinaiseen tekemiseen, ei niin, että meillä on joku alku ja loppu, vaan me oikeasti niin kuin iteratiivisesti viedään niitä asioita eteenpäin ja ehkä erehdyksiäkin kanssa opitaan. Tuohon varsinaiseen kysymykseen, niin datatalous on niin kuin valtava potentiaali ja se tarkoittaa sitä, että aidosti pitää ruveta jakamaan tietoa yritysten välillä. Pelkkä viranomaisten avoin data ei missään tapauksessa riitä siihen, että voidaan Suomen kilpailukykyä tai jonkunlainen hubi esimerkiksi Aasian ja Euroopan välille Suomeen rakentaa riitä. Ja tällöin ihan niin kuin erityisasemassa oikeastaan se, että mitä me teemme sen datatalouden ja alustatalouden kanssa. Ja pitää muistaa, että varmasti näitä samanlaisia ajatuksia on muuallakin, että ihan samanlaista vientiä tämä on mahdollista, jos mietitään niin kuin dataa, ja tässä tuli jo aikaisemmin tänään aamupäivällä puheenvuorossa ilmi, että se on aika globaalia nykyään ja web-alustana ja internet-työkaluna, niin ihan helppo tämä on toisaalta toteuttaa jossain muuallakin, jolloin tämän pitää ruveta tekemään ja pitää syntyä aitoja tarpeita ja nimenomaan sitä yhteistyötä. Ja se yhteistyö Suomessa yritysten ja yritysten kesken ja sitten yritysten ja sit julkisen sektorin välillä on tässä muutaman vuoden aikana, niin me ollaan opittu siitä paljon ja huomattu, että se on oikeasti vientituote jo itsessään. Ja kun tuolla kulkee tuolla Euroopassa, niin aika lailla oikeastaan sitä ihmetellään, että kuinka hyvin se yhteistyö toimii. Ja nyt kun saadaan vielä sitten se fyysinen data liikkumaan näiden kaikkien välillä, niin silloin tässä on tosi iso potentiaali Suomelle. Joo, kiitoksia Juha. Kuljetusyrittäjän kulma. Mitä tämä uusi digitalisaatio voi tuoda kuljetusyrittäjälle ja mitä se mahdollistaa? Katilla on jotain kokemuksia ja näkemyksiä. Mä siis komppaan tätä edellistä siinä mielessä, että mun mielestäni niin kun itse myös olen huomannut, että kaikkein olennaisin on nimenomaan se yhteistyö. Et tietyllä tapaa, jos me kaikki yritetään tehdä jotain omaa vaan ja optimoida sitä omaa kokonaisuutta, niin mä en usko ollenkaan, että me päästään niin kuin siihen parhaaseen lopputulokseen. Ja niin paljon kuin mä ajattelenkin, että me esimerkiksi ollaan aivan mahtava kuljetusliike, niin en mä niin kuin tiedä, että onko se meidän kokonaisuuden kannalta järkevää, että tietyllä tapaa me pyritään yksin tekemään joku juttu, koska mä uskon, että me pystytään yhdessä tekemään jotain paljon niin kuin suurempaa. Sitten jos mä ajattelen ihan käytännön kannalta, niin meidän todella suuria kustannuseriä muodostuu just nimenomaan sellaisesta, että meiltä puuttuu joku tieto, joka oikeasti on olemassa, joka saattaa olla vaikka, että auto on menossa lastaamaan tai purkamaan, tai me mennään hakemaan jotain traileria satamasta, ja on jo olemassa se tieto, että ei se ole vaikka valmis. Silti me lähetetään se siinä, koska meillä ei ole sitä tietoa tällä hetkellä käytettävissä. Et kyllä mä ajattelen, että sille, että sitä tietoa jaetaan paljon, niin siinä on niin kuin paljon euroja esimerkiksi jaettavissa.
Ja sitten toki mun mielestäni myös nämä kaikki ympäristöasiat, niin niitä ei saa tietenkään unohtaa tässä yhteydessä myöskään. Joo, kiitoksia. Ottaisin kiinni tuosta, mitä molemmat sanoitte, sitä yhteistyöstä, että ehkä se AIKO-hankkeiden tuoma hyöty tässä on ollut pitkälti se, että me ollaan saatu pöytään kaupunkeja, viranomaisia, yrityksiä ja on päästy siihen tekemiseen kiinni. Ja näin puhumalla nämä asiat kehity, näitä pitää lähteä tekemään. Se on nyt tässä myöskin jatkossa tarkoituksena, tullaan jatkossa tekemään yhteistyötä. Se molempien kasvukäytävän kasvuvyöhykkeen edustajien kanssa ja tavoitteena on se, että saadaan erilaisia logistiikan digitalisaation välitysalustoja yhdistettyä rajapinnoilla kokonaisuudeksi, eli tämmöiseksi välitysalustojen verkostoksi. Ja sitä ollaan nyt sitten edistämässä. Oltaisiin mielellään tehty vähän pidempikin projekti, mutta tässä lyhyessä projektissa on se hyvä puoli, että on pakko tsempaa ja tehdä nopeasti tuloksia. Eli kiinnostava projekti. Mutta tässä vaiheessa niin mä annan puheenvuoron kollegalle. Kiitos. Kiitos Matti. Mä voisin oikeastaan jatkaa tuosta sun viimeisestä pointista just siitä, että välitysalustojen kytkeminen, koska sehän on keskeistä just tämä, että informaation virta, logistiikka nähdään helposti vaan niin kuin, että se on kuljetusta, mutta oikeasti se on osa toimitusketjuja ja siinä aina suurena haasteena on juuri se, että siinä itse kuljetustapahtumassa risteää hyvin monta eri toimitusketjua. Ja sehän oli tässä meidän projektissa oikeastaan se keskeinen, että miten voidaan saada nämä eri toimitusketjut sujuvasti risteämään, jolloin mulla on yksi kysymys, jonka mä tulen asettamaan nyt sekä Ari Viitaselle että Hans Aholalle siinä järjestyksessä juuri sen takia, että tämä Carina Ford, te edustatte juuri tämän tuotannon suunnittelua, joka perinteisesti tehdään hyvin, sanotaan näin, porttien sisällä. Voin suoraan sanoa näin, että mitä enemmän mä oon kuljetusala tai logistiikka-ala tutkinut, niin voin, että mä en edelleen ylläty, miten tavallaan monesti toimitaan laput silmillä. Ja sitten Ahola Transport, joka tekee juuri sitä, että te rakennatte näitä logistiikan reaaliaikaisen koordinoinnin digitaalisia ekosysteemejä. Niin, koska tässä meidän projektissahan oli tarkoitus just pilotoida sitä, että mitä tapahtuu, kun yhdistetään teidän ja saadaan tämä tiedonvaihto toimimaan, niin käytännön tasolla, miten tätä digitalisaatiota pitää hyödyntää, jotta saadaan tämä logistiikkatoiminta ja erityisesti nämä toimitusketjut tehostettua. Ensin Ari siitä tuotannon näkökulmasta ja sitten itse logistiikan koordinointi Hans. Joo, itse kun tekee tuotantojärjestelmiä ja niitä sisäisiä logistiikkajärjestelmiä päivätyöksensä, niin mä näen, että se ulkoinen logistiikka, mitä kollega Hans tässä toteuttaa pääasiassa, niin se on semmoinen pakollinen paha siellä välissä, mikä täytyy saada mahdollisimman tehokkaasti toimimaan. Että kun kuunteli Hansia, niin aika useasti ne autot venttaa tai ajaa puoli tyhjänä. Ja se oikeastaan se, niin kuin mun mielestä se juurisyy on siellä tilaustoimitusketjussa se, että ei ole läpinäkyvyyksiä sinne tuotantojärjestelmiin eikä tuotannon ohjauksiin. Ja se olisi tänä päivänä erittäin hyvin toteutettavissa, jolloin pystyttäisiin nostamaan kuljetusjärjestelmän käyttöastetta, pystyttäisiin pienentämään turhaa varastointia ja sitä kautta nostamaan niin kuin varastointia niiden asettien käyttöastetta ja pienentämään rakenteellista tuhlaamista, mikä on meidän perisynti. Ja sitten madaltamalla niitä varastoja, nostamalla kuljetustehokkuuksia, niin pystyttäisiin silti varmistamaan se, että tuotannot pyörisi tehokkaasti, tuotanto ja käyttöastet olisi korkeita ja tuotanto ei siellä niin kuin varsinaisessa alavirrassa keskeytyisi. Ja itse kun tulee projektiteollisuudesta, niin se tuotannon keskeytyminen on ihan hemmetimoinen problematiikka meillä, että esimerkiksi rakennusteollisuudessa tuotannon keskeytymisiä syystä tai toisesta on noin 70% sitten työajasta, mitä tehdään duunia. Ja 70% voi kuulostaa aika hurjalta, mutta se on niin kuin Aalto-yliopiston mittaama fakta.
Ja siitä, jos suhteuttaa, niin 6% tuottavuuden nousulla rakennusteollisuudessa niin pystyisi lopettaa valtion velanottamisen. Se on noin 1,7 miljardia per vuosi. Suuri osa siitä keskeytymisestä johtuu nimenomaan siitä, että se ylävirta sieltä toimitusketjusta ja se ylävirran informaatio ei ole hallinnassa, mistä yksi osa on sitä kuljettamista, yksi osa on niitä ylävirratoimijoita, ketkä niitä raaka-aineet tuottaa. Tämä kaikki on tämän päivän digitaalisilla työkaluilla ja alustoilla ratkaistavissa. Me tarvitaan keskitettyä paikkaa tieto, jotta me voidaan sitä tietoa analysoida sen tiedon perusteella fiksusti ennustaa. Ja siinä pystytään hyödyntämään tehokkaasti muun muassa tekoälyä, eikä ole kauhean vaikea juttu. Että on itse asiassa puhutaan hyvin yksinkertaisista algoritmeista ja hyvin yksinkertaisista asioista ratkaista tekoälyä. Se, mitä tässä aikaisemmin sanottiin, niin kysymys on läpinäkyvyydestä ja kysymys on yhteistyöstä, että ollaan valmiita antamaan sen tarvittava informaatio ja jakamaan sitä informaatiota oikeille toimijoille oikea-aikaisesti. Hans, jos näitä esimerkkejä löytyisi vaikka kuinka paljon, kun missä voi hyödyntää, kun parikymmentä vuotta ollaan tehty logistiikan digitalisaatiota, mutta jos ottaa tähän kiinni, mitä Ari sanoi, niin meillä on hyvin läheistä yhteistyötä autoteollisuuden kanssa, ja siellähän on hirveän hyvin optimoitu tämä sisälogistiikka, eli tämä tuotanto Lean-periaatteiden mukaan, että meillä on 15 minuutin aikaikkuna, milloin toimitetaan tavarat autoteollisuuteen 1000 kilometrin päästä. Ja sehän ei ole oikein tehokasta, että se pitää osua just siihen aikaikkunaan. Ja siinähän on myöskin, eli se katkeaa siihen tehtaan portille se, mitä te teette siellä alihankkijaverkostossa, sitä digitalisoitua siellä, että koko verkostot, siis lenkki pitää saada yhteen ketjuun. Eli ennen mä ajattelin, että meillä on koko logistiikka hallinnassa, kun meillä on sieltä lastaussillasta ja kaikki eri kuljetusmuodot sinne loppukäyttäjään, mutta nyt on tänä vuonna oikeasti avautunut tämä teidän kanssa keskustelusta, että tähän koskee koko ketjua, että ei riitä, että vaan se tavaran liikuttaminen, vaan se pitää olla se tuotanto myöskin siellä alihankkijalle ja toimittajalle sinne loppuasiakkaalle, että tämä toimii. Tällaista. Ja sitten voi ottaa yhden esimerkin, vaikka me ollaan rakennettu tätä meidän Atraxia platformia, että siihen voidaan rakentaa ekosysteemejä päälle, että meillä on riippumaton kuljetusmuodosta ja riippumaton tavarasta, niin me voidaan tehdä erilaisia. Ja esimerkiksi Kokkolan soitealueella ohjataan myöskin henkilöliikennettä, eli vammaispalveluja ja vammaispalveluja ja sosiaalialan näitä kuljetustarpeita, ja siinä meillä on onnistuttu yhdistämään 40% siitä optimoimalla tällä tietovirralla, niin se on kohtu tehokasta. Että kun ajattelee, että Suomessa maksaa kunnille 1,5 miljardia euroa vuodessa tämä henkilöliikenne, niin jos siitä saa vaikka 40% pois, se voi laskea päästöissä tai rahassa, miten haluaa, niin se on todella merkittävä. Mitä voi tehdä juuri tämä, että sulla on raja ylittäviä tämmöistä informaatiota? Kiitos. Joo, ja oikeastaan tähän voi sanoa just sen, että tämä ei ole pelkästään kyse päästöistä, rahasta on myöskin päästy. Sanotaan näin, että joskin en hakkaa sun 70% säästöjä siinä, mutta on nähty, että siinä on useita 10% voi säästää kuljetuskustannuksia aivan tehostamalla, ja yhtä lailla silloin säästetään tai vähennetään päästöjä, ei ajeta turhaan. Mutta se, mikä myöskin on kiinnostavaa, on just se, että kun saa tämän järjestelmän tehokkaaksi, niin se mahdollistaa investoinnit parempaan teknologiaan, matalapäästöisen teknologiaan ja muuhun sellaisen. Keskeistä kuitenkin on se, mikä on tullut tässä projektissa hyvin selkeästi esiin, on se, sanotaan näin, toteuttamisen haastavuus. Itse asiassa tässä Gaian esityksestä mun mielestä mä olen hyvin kiitollinen siitä kuvasta, minkä sä annoit meistä. Se on ihan, sanotaan näin, että me ollaan edelleen sen toteuttamisen keskellä. Meillä on yksi keskeinen palaveri huomenna yhden rahdinomistajan kanssa.
Hans. Niin tämä ekosysteemiajattelu, eli kehityshän menee siihen suuntaan, että yritykset ja kanavat ei enää kilpaile, vaan ekosysteemit kilpailee tulevaisuuden keskenään. Ja tämä datan, mitä otit esiin, tämä datan omistajuus, sehän on rahanarvoista tavaraa, että se ei ole ihan helppo ratkaistavissa, miten se jakaa, että jokainen pitää saada vähän hyötyä siitä. Jos otan esimerkin kuljetusala koskeva haaste, että 120 000 kuljettajaa puuttuu Euroopasta, se pitää jotenkin ratkaista. Tällä hetkellä me ajetaan Scanian kanssa tämmöistä platuniajoa, eli letka-ajoa digitaalisesti, tämä rekkoja yhteen, ja tavoitteena on että tulevaisuudessa vaan kulutetaan se ensimmäisen kuljettajan ajoaikaa, ja sitten ne muut on niin kuin levossa. Tämä vaatii lakimuutosta ja muuta, mutta pilottia tehdään tästä, niin tästä tämä benefit-jakominen ja tämmöinen on, että miten se jaetaan se hyöty siinä letkassa, ja näin, että paljon tämmöisiä mielenkiintoisia kysymyksiä, mitä pitää ratkoa näiden. Joo, Kati, haluaisi kommentoida. Niin, vielä tähän liittyen, että kyllä mäkin jotenkin näkisin, että tietyllä tapaa just nämä julkiset yhteisöt ja muut, niin ne ehkä niin kuin uskaliaammin antaa sitä omaa dataa tietyllä tapaa, mutta että meidän niin kuin siis kaikkien yritysten sekä asiakkaiden että palvelutoimittajien, niin mun mielestä meidän pitäisi niin kuin rohkeammin uskaltaa jakaa sitä omaa tietoa ja ajatella se ehkä niin, että nimenomaan se kun se kokonaisuus menestyy, niin se yksilökin, eli yritys siellä sisällä menestyy, eikä tosissaan vaan optimoida sitä omaa jutskaa. Joo, Juha. Joo, mä oon täysin samaa mieltä. En halua kuulostaa naivilta, mutta että jos meillä on 100 yritystä ja jokainen antaa tietonsa, niin sähän saat 99 tietoa antamalla yhdet tiedot. Ne aina on ihan yhteismitallisia, mutta niin kuin periaatteessa tästähän siinä on kysymys. Ja sitten meillä on, taisi vilahtaa tuolla taulullakin, meillä on kuitenkin tulevaisuudessa erilaisia tekniikoita, blockchain- tai lohkoketjutyyppisiä, MyData-tyyppisiä, sitten meillä on tekoäly, jolla me varmistetaan, että tavallaan se hyöty jää kuitenkin sitten siihen, jos niin halutaan, sen ekosysteemin sisälle, jos siellä koetaan jotain kilpailua jonnekin muualle. Itse mä uskon niin kuin aika lailla semmoiseen niin kuin aika voimakkaaseenkin avoimuuteen, jossa tavallaan se markkina kyllä niin kuin ohjaa sit siihen suuntaan, että kun se tieto on kaikkien käytettävissä. Mutta ymmärrän, että tiettyjä pelkoja liikesalaisuuteen ja muuhun liittyen. Mutta siihen on tekniikoita tosiaan olemassa, jotka sitten taklaa aika monta asiaa tulevaisuudessa. Joo, kiitoksia. Kohta tässä varmaan antaa yleisölle tilaisuus kommentoida. Sen verran vedän kuitenkin ainakin tämän kaasin osalta yhteen, että vaikka hankkeessa on ollut vähän aikaa, niin nyt ollaan päästy sille konkretian tasolle, että paraikaa yksi näistä piloteissa olleista palveluista on koulutettavana Helsingin Design Districtin kauppiaille. Eli nämä johtaa todellisiin tuotantoratkaisuihin. Ollaan kiitollisia tästä tilaisuudesta kokeilla ja päästä eteenpäin. Joo, ja voisin vetää tässä meidän projektin osalta myös yhteen, että itse tämä rahoitus on ollut ihan sopiva. Mun mielestä päästiin just ne askeleet eteenpäin, mitä me toivottiin, ja meillä on itse asiassa seuraava suunnitteilla, johon me erityisesti halutaan mukaan rahdinomistajia. Siinä olisi oikeastaan just tämän Etelä-Suomen tavaraliikenteen tehostaminen. Siinä on hyvin paljon tehostamisen varaa, joka on ihan selkeitä hyötyjä. Joo, tuohon lisää, että jos on joku kiinnostunut tässä Gas Nordic ry:stä, niin saa kiskoihin asti. Mutta sitten yleisölle kysymyksiä. No, olisikohan näin ollut selvä asia uppos kerralla? Jos ei, siellä. Marko, ole hyvä. Mä sanon tähän sen verran, että kaikille kotikatsojille tämähän striimataan tämä tilaisuus ja tämä on myös katsottavissa myöhemmin nauhalta, niin sen takia kaikki kysymykset ja kommentit niin kannattaa huolehtia tähän mikrofonilaitteistoon. Mutta oli kysymys. Joo, Marko Forsblom ITS Finlandissa. Niin meillä oli yksi seminaari vuosia sitten, siellä oli tämmöinen S.E. Mäkinen, varmaan kaikkien tuntema kuljetusliike, ja kuvasi sitä heidän omaa historiaa, että 30-40 vuotta sitten ne yrityksen kilpailukyvystä 90% tuli sieltä kuljettamisesta ja kalusto-osaamisesta, ja
Ja verta sitä nykypäivään, että 90% kilpailuedusta tulee tietojärjestelmistä, niiden yhteen toimivuudesta, siihen datapohjaisesta, että se kuljettaminen olisi paljon helpompi kopioida kuin se digitaalinen osaaminen. Niin miten teillä, lähinnä kuljetusyritysten näkökulmasta, niin miten te näette tämän digitalisaation osaaminen, niin miten iso merkitys silloin teidän kilpailukyvyn kannalta? Se on varmaan Hans ja Kati sitten, joka... Joo. Siis itse asiassa tätä mietin tässä vähän aika sitten. Meilläkin on menossa tiettyjä niin kuin uudistuksia, ja niissä on omat haasteensa ollut niin kuin varmaan aina. Ja se on mun mielestä hirveä niin kuin tässä ylipäätään koko digitalisaatiosta, että niitä niin kuin sellaisia palveluita ja systeemeitä, jotka niin kuin yksittäisenä, niin ne on ihan hyviä, ja niillä on niinku käyttötarkoitus, mutta sitten koska niillä kaikilla on se oma erillinen hintalappu, ja ne kaikki, siellä on niinku miljoona erilaista variaatioa, mikä sulla olisi 1500 eri jotain systeemiä sun puhelimessa tai järjestelmissä, niin tietyllä tapaa sen hallinnoiminen on niinku tosi haasteellista. Ja esimerkiksi tällainen yritys kuin me ollaan, että ei meillä ole mitään niin kuin omaa erityisyksikköä, jos tällaisia asioita niin kuin hoidetaan, että se on ihan nämä samat lärvit, jotka sitä niin kuin tekee käytännössä. Niin kyllä mä ajattelen, että nimenomaan sen paketin hallitseminen on yksi hyvin kriittinen niin kuin osatekijä siihen meidän menestykseen. Ja että siihen pitää niin kuin tulevaisuudessa panostaa vielä enemmän. Hans, te olette satsannut aika paljon tähän. Mun iso kuva logistiikasta on se, tai kuljettamista on se, että dynaaminen resurssihallinta on hirveän paljon resursseja, käyttämättömiä resursseja. Kuorma-autio liikkuu 38 miljardia tyhjää kilometriä Euroopassa vuodessa, sen markkina-arvo on 40 miljardia. Eli miten sä verkotat yhteen ja saat tiedon, niin sä näillä applikaatiolla teet sen, ja me tehdään tätä. Meillä on kiinteässä verkossa 500 yksikköä. Vuodenvaihteessa on tuplamäärä tämmöistä spot-kapasiteettia näin, että sä voit sillä tavalla hyödyntää. Ja näitä muitakin resursseja on, voi ajatella ihan vapaasti, että polkupyörästä laivaan kaikki on niin kuin periaatteessa käytettävissä, vaan pystytte erilaisia, segmentoit niitä oikealla tavalla, niin siitä saa erilaisia ekosysteemiä näistä. Miten mä sanoisin, että muita resursseja on kaupan varastoja. Ei tarvitse rakentaa uusia terminaaleita. Kaupan varasto on varattuna pari tuntia aamuyöstä, sitten se on vapaana. Että sinne voi rakentaa hubeja ja näin. Jos sulla on hyvät työkalut tehdä sitä, niin voit tehdä tilapäisesti vaikka jonkun virtuaalihubin johonkin kauppaan tai jotain, ja kun sovitaan pelisäännöstä. Mä voisin rakentaa kysymystä pikkasen. Mulla jäi mieleen, mä en ole varmaan ymmärsikö mä kysymyksen oikein, mutta tulkitsen sen näin, että jos ajatellaan digitaalisia resursseja, niin se on yksi, sanotaan näin, se vaatii koodareita, se vaatii ne, jotka pystyy niin kuin kuvaamaan sen prosessin, sitten se vaatii just sitä, että saadaan data niin kuin loppujen lopuksi käyttäjiltä. Mikä on se pullonkaula näistä? No. Onko se joku muu? Haluatko joku muu? Sano. Kuka tahansa teistä, mutta ehkä kuljetusyrittäjät ensimmäisenä. Hyvän datan saaminen sisälle asiakkaalta on haasteellista, että sä voit niin kuin tehdä hyviä optimointia, niin kuin automatisoida sitä, että se data ei ole niin luotettava, että sä voit tissittää, ja siinä on haaste, ja olettaisi sitten sullakin ihan sama asia. Niin nyt me tehdään AI-projekti siitä, että meillä on 16 vuoden big data, niin minkä näköistä tietyn asiakkaan tilaukset on ollut, kun on tullut sisälle ja minkä näköisiä on mennyt ulos, niin sitä kautta saadaan koneellisesti katsottua, että saadaan oikeanmuotoista tilauksia sisälle. Että se on niin kuin hirveän iso pullonkaula, että saat tehokkuuden sinne ohjaukseen. Mä ajattelen itse, että se varmasti se nimenomaan jälleen kerran se tieto, sen saaminen on se niin kuin kaikkeista haasteellisin, ja taas kerran se tietytyyppinen mustasukkaisuus siitä omasta tiedosta, että sitä ei haluta niin kuin riittävän laajasti jakaa siihen yhteen paikkaan, niin siitä tulee se silloin se niin kuin väkisinkin ohjaa se siihen, että se optimoi vain jotain osaa, ei sitä kokonaisuutta. Ari,
Niin mun mielestä se haastavin on se, sen arkkitehtuurin määrittely, että mitkä ne toimijat on ja mitkä niiden toimijoiden rajapinnat on ja mitä tietoa tarvitaan, mitä voidaan palauttaa sinne järjestelmään, mitä tietoa. Että tämmöisiä toimitusketjusysteemeitä kun on rakennettu, niin jos se on hyvin määritelty se arkkitehtuuri ja ihmiset tietää, minkä vuoksi he sitä tietoa antaa tai yritykset ja mitä he sitä vastineeksi saa ja miten ne sitä tietoa pystyy käyttämään sen oman järjestelmän tehokkuuden nostamisessa, niin se on kohtuullisen helppoa, että se on vaan niin fasi keskustelua tämä tieto ja digitalisaatio ja data, että se täytyy niin kuin pukea konkretiaksi ja kertoa niille toimijoille, mitä se tarkoittaa, niin se helpottaa sitä tiedon saamista. Eli jos lopettaisin mun puolesta, eli just siinä, että jos siinä niin kuin käyttäjäpäässä pitää saada rakennettua sen, että ne ymmärtää, että heidän suorastaan kannattaa antaa sitä tietoa, mitä nyt sekä Hans että Kati tässä peräänkuuluttaa. Siitä, eikö niin? Kyllä. Just näin. Ihan nopea vielä, Juha. Tuohon Markon hyvän kysymykseen ja viittaukseen niin olisin ehkä jatkanut. Ilman muuta on täysin samaa mieltä tässä ikään kuin teknisessä mielessä, mutta sitten pitää muistaa, että ketä varten näitä tehdään, että ihminen on kuitenkin siellä jollain tasolla keskiössä edelleenkin, että ne koneet ei pyöri yksinään. Ja se osaaminen, joka tuossa kuitenkin niin kuin pitää sitten joko hankkia jostain ulkopuolelta tai sitten olla siellä yrityksessä tai missä tahansa yhteisössä sisällä, niin kyllä se on valitettavasti tämmöinen kapeneva luonnonvara, jota kannattaa niin kuin harkita ja miettiä, että miten sen eteen sitten tehdään niin kuin pitkällä tähtäimellä töitä. Tämä on tietysti niin kuin valtionhallinnollekin hyvä kysymys. No, muistaakseni viime vai toissa vuonna opetussuunnitelmaa otettiin koodaaminen sinne ekasta luokasta lähtien, ja se on aidosti hyvä asia, se on ihan välttämättömyys. Ja miten näitä perustaitoja, jotka siis jo ala-asteella ekalla luokalla tullaan opettaa, niin nehän pitää niin kuin sitten imeä tänne meidän kaikkien tekemiseen. Kaikki on tavalla tai toisella jonkun palikan ja koodin vääntäjiä tulevaisuudessa, että johonkin logiikoihin asiat varmasti tulee niin kuin pyörin niiden ympärillä. Hyvä. Kiitoksia. Varmaan pitää lopettaa, ollaan yliajan. Kiitoksia osanottajille, kiitoksia yleisölle ja ennen kaikkea kiitoksia sekä kasvukäytävälle että kasvuvyöhykkeelle. Matka on alkanut teidän kanssa ja ehdottomasti halutaan sitä jatkaa. Kiitos. Hyvä. Kiitoksia paljon Suomen pohjoisen kasvuvyöhykkeen puolelta näistä valaisevista esimerkkeistä, miten digitalisaatiolla saadaan tehoa tavaralogistiikan kuljetuksiin. Ja, tässä voisi oikeastaan sanoa, että on tämmöinen win-win-tilanne, jossa saadaan digitalisaatiolla autettua sekä merkittävästi rahaa säästäviä toimintoja, mutta sitten myöskin samalla saadaan mittavaa ympäristövaikutusta, positiivista sellaista, joten oikein hyvä esimerkki siinä. Mutta nyt luovutan paneelin Suomen kasvukäytävän edustajille ja Anne jatkaa. Kiitos kovasti. Erittäin mielenkiintoista keskustelua. Seuraavaksi siirrymme aseman seudut älykkään liikkumisen solmukohtina. Tommi Lampikoski, Kaija Consulting, tulee moderaattoriksi ja esittelee meidän puhujamme. Ja siellä puhujia mikitetään parhaillaan. Jos nyt joku yleisöstä kokee, että on kiva nousta hetkeksi seisomaan, niin varmaan tässä nyt mikityksen yhteydessä pystyy tekemään semmoisen, kun reilu tunti ollaan jo istuttu, mutta ole hyvä, Tommi. Hyvä, kuuluuko sinne? Joo, tosiaan mä oon Lampikosken Tommi Gaijalta ja vähän mennään yliajalla, mutta kyllä me varmaan pidetään meidän puolesta tunnista kiinni. Lampikosken Tommi tosiaan, ja tunnetta, mutta ehkä liikennealan kasvuohjelman fasilitointihommista, mistä mä olin nakittamassa ainakin muutamia teistä täällä. Mutta pidemmittä puhetta, niin meillä on teemana asemaseudut älykkään liikkumisen solmukohtina. Konsultti, kun saa mikin, niin voisi käyttää puoli tuntia siihen, mutta tänään mä oon armollinen ja annan asiantuntijoiden puhua. Eli onko mikki-setappi valmis? Mutta otetaan tässä järjestyksessä Pekka Niskanen, Kyyti Gruppi ja operatiivinen johtaja, eikö näin? Juuri näin.
Hyvä, ole hyvä. Sitten mahtavaa nähdä taas naisia lavalla, katselee tätä yleisöä, niin aika miesvoittoinen. En tiedä, mikä liikennealassa on, mutta hienoa, että mun paneelissa on kaksi naista. Mari Päätalo, Valpastin Oy, toimitusjohtaja. Tervetuloa. Sitten meillä on Espoon kaupungin Nouseva toivo. Helena Kyrki, joka toimii Kestävä Espoo-ohjelmassa projektipäällikkönä. Tervetuloa. Mut hyvä, pidemmät puheet. Konsultti on hiljaa, antaa show teille. Pekka, sulla oli muutama kalvo, jonka sä haluaisit esittää meille. Mä annan sulle, tai itse asiassa katso tätä kelloa, ettei lähde ihan lapasesta. Näin tehdään. Hei, kiitoksia. Hienoa olla täällä konkretisoimassa mitä Anne tuossa aamulle aloitti, kertoa konkreettista esimerkkiä, positiivista sellaista julkisten toimijoiden ja kasvuyrityksen yhteistyöstä liikenteen kansallisen kasvuohjelman tavoitteiden saavuttamiseksi. Kasvukäytävän Uudenmaan liiton ja Sitran tuella Espoo käynnisti älykkäiden liikkumispalveluiden hankkeiden. Se, mikä tässä Älli-hankkeessa oli erityisen niin kuin positiivista, oli se, että sen erityinen tavoite koota liikkumispalveluista kokonaisuuksia ja edistää alan toimijoiden verkottumista ja yhteistyötä. Täällä on paljon kaupunkien kuntien edustajia, ottakaa Espoosta mallia. Liikkumisen ongelmat ei ratkea muuten kuin julkisen ja yksityisten ekosysteemisellä yhteistyöllä. Konkreettinen tavoite tuossa hankkeessa oli kehittää liikkumispalveluita painottaen työmatkoihin sekä työpäivän aikaisiin matkustamiseen liittyen. Ja sille työmaalle me lähdettiin. Espoo heitti meille tällaisen haasteen. Espoon keskuksesta satoja ihmisiä siirtyy remontin alta Otaniemeen. Molemmat sijaitsevat aseman seudulla, mutta valitettavasti niiden välinen julkinen liikenne oli palvelutasoltaan heikkoa. Siellä oli myös positiivinen ongelma, eli Otaniemessä oli vähän parkkipaikkoja. No se ratkaisu, minkä tähän toimme, otimme paikallisilta taksiyrittäjiltä muutaman auton verran kapasiteettia Espoon työntekijöiden käyttöön. Toimme siihen kyytisovelluksen, jolla kyydit on tilattavissa taksin tapaan ovelta ovelle, ja sovelluksessa toki näkyy julkinen liikenne. Ja se tehokkuus ja se ekologisuus tulee tietenkin näiden sovelluksella tehtävien kyytien yhdistelystä. Ollaan nyt kokeilun puolessa välissä, ja tässä vaiheessa on nähtävissä jo, että varsin positiivista kehitystä havaittavissa. Käyttäjämäärät kasvaa, tilausmäärät kasvaa. Ja kun katsoo sitä käyttäjäpalautetta, niin esimerkiksi tuo viimeinen kommentti, vaikka siinä niin kuin sanotaan, että vähän negatiivisesti, että julkisen liikenteen niin kuin palvelutaso on heikko, niin se on itse asiassa erittäin positiivinen kommentti. Koska toi todistaa sen, että tuomalla julkista liikennettä täydentäviä palveluita, me saamme enemmän ihmisiä julkisen liikenteen pariin, koska heille tulee insentiivi jättää se oma auto aamulla kotiin, kun tietää, että keskellä päivää on muita mahdollisuuksia liikkua. Me uskotaan vahvasti, että maas on se ratkaisu,
jolla liikkuminen tehdään älykkääksi asemaseudusta alkaen. Eikä pelkästään Espoon tapaisessa kasvukeskuksessa, vaan koko Suomessa, maaseutu mukaan lukien. Käykää osoitteessa kaikkikyytiin.fi. Siellä on esimerkkejä siitä, miten me yhdessä MTK:n ja toisen kasvuyrityksen Core Orientin kanssa lähdetään maasiin tukeutuen ratkomaan myös maaseudun liikkumisen haasteita. Meidänkin maasratkaisussa julkinen liikenne on keskiössä. Liikennepalvelulain tuella tuodaan sinne kaikkia muita liikkumispalveluita, rajapintoja hyödyntäen. GDPR:n puitteissa me mieluusti jaamme data-analytiikkakyvykkyyksiä käyttäemme kaiken tästä syntyvän datan erityisesti toimivaltaisten viranomaisten käyttöön, jotta saadaan kokonaisliikennejärjestelmästä tehokkaampi. Me uskotaan, että tämä kutsuohjautuvat jaetut kyydit on oleellinen osa maaratkaisua. Ei pelkästään sen takia, että se tarjoaa kuluttajille ovelta ovelle näppärän ratkaisun ovelta ovelle matkaketjuihin, vaan ehkä erityisesti sen takia, että se tarjoaa kunnille, viranomaisille kustannustehokkaamman ratkaisun hoitaa lakien velvoittamia kuljetuksia erityisryhmille. Siksi on ilahduttavaa nähdä ja toivottavasti toteutuu, että Länsi-Uudellamaalla kohta toivottavasti liikkeelle lähtevä hanke sote-kuljetuksista, niin näyttäisi siltä, että siellä tullaan maassia hyödyntämään. Erittäin kannatettava kehitys. Tässä hankkeessa keskityttiin näihin tuossa kuviossa mainittuun B2B:hen yrityskuljetuksiin, ja hienoa nähdä, että Espoon toiveiden mukaisesti näyttäisi siltä, että tämä tulee juurtumaan Espooseen. Ja hienoa, että Espoon kokeilu on tullut mukaan yrityksiä, ja niitä on sinne ollut tuomassa Valpastin, jonka kanssa on ollut ilo tehdä yhteistyötä. Hyvä. Kiitos, Pekka. Nopea kysymys tähän väliin. Mitäs teillä on, ja Helena kommenttiin, mitäs teillä on yhteistyö Espoon kaupungin kanssa toiminut? Vähän kehuskelit tuossa jo, mutta... Mä olin ihan toisissani. On ollut niin kuin ilo. Toisenlaisiakin hankkeita on ollut. Tämä on ollut niin kuin erittäin hieno, valitettavasti niin kuin jossain vaiheessa tuntuu, että säännön vahvistava poikkeus, mutta me yhdessä kehitymme tässä yhteistyössä. Helena, haluatko pika kommentoida? Joo, kyllä. Yhteistyö on myös kaupungin näkökulmasta toiminut oikein hyvin, ja meillähän tässä älykkäiden liikkumispalveluiden hankkeessa koko se kantava ajatus oli, että kun me tuodaan liikennealan yritykset yhteen ja kerrotaan heille meidän tavoitteista ja haasteista, niin ne parhaat ratkaisut kyllä tulee sieltä yrityksistä. Että kysyttiin suoraan eri toimijoilta, että millaisia ratkaisuja he haluaisivat Espoossa kokeilla tämän hankkeen puitteissa, millä he näkevät markkinapotentiaalia myös jatkossa. Ja tämä kyytipalvelu oli siitä oikein hyvä esimerkki, että nyt tosiaan näyttää sille, että me saadaan tähän meidän kokeiluun myös espoolaisia työnantajia mukaan, ja sitten kiinnostusta näille on ollut myös hankkeen päättymisen jälkeen sitten yksityisillä markkinoilla, eli just sitä alan kasvua ja toisaalta myös vastauksia kaupungin kestävän kehityksen tavoitteisiin ja hiilineutraaliustavoitteisiin. Hyvä. Nyt annetaan Mari sulle. Kiitos. Samanlainen aikaslotti, ja sitten me keskustellaan vielä lopuksi hetki. Ole hyvä. Joo, tervehdys kaikille. Mä oon tosiaan Mari Päätalo Valpastin Oy:stä. Valpastin Oy on tämmöinen kestävän liikenteen tuotteisiin ja palveluihin erikoistunut yritys. Me ollaan oltu 8 vuotta olemassa, ja nyt on oikein mukavaa, että tämä maas tulee tähän meitä auttamaan ja tuo niin kuin lisää monipuolisuutta tähän. Eli meidän se
kun meitä Espoon kaupunki kysyy, että mitä me niin kuin nähtäisiin tässä tärkeäksi, niin meidän mielestä työpaikat on tosi tärkeitä, koska meistä jokainen käyttää suunnilleen 50 minuuttia päivässä työmatkaan, ja ne on kohtalaisen rutiinia, ne on toistuvia, eli siellä on niin kuin helppo ruveta tekemään niitä muutoksia ja hakea niitä uusia asioita. Ja tosiaan nyt ollaan oltu mukana tässä Älli-hankkeessa ja sitten me ollaan oltu kahdessa muussa AIKO-hankkeessa pienellä osuudella mukana. En lähde käymään mitään hankkeita läpi, mutta tuon sieltä vähän niin kuin eri puolilta vähän ajatuksia ja vähän kokemuksiakin. Ja tosiaan nämä yritykset, jotka nyt hyppää tähän Espoon kyytipalveluun mukaan, niin on LähiTapiolan Tapiolan yksikkö ja sitten Aalto-yliopistokiinteistöt tuolta Espoon Otaniemestä. Ja otan tästä, kun aiheena oli noi aseman seudut ja liikennesolmut, niin otan tästä nyt esimerkkinä tämmöisen, joka varmasti meidän mielestä, kaikkien mielestä on liikenteen solmukohta ollut jo vuosikymmeniä. Ja nyt se on myös aseman seutu, koska siellä on toi metro mukana. Ja noiden työpaikkojen merkityksestä puhuin, eli me ollaan käyty nyt tämän Älli-hankkeen puitteissa tapaamassa 14 espoolaista työpaikkaa ja vähän keskustelemassa, että minkälaisia ajatuksia heillä on tähän aihepiiriin. Ja otan nyt esimerkiksi tämän kiinteistön tässä, jossa on Tieto Oyj, Fortum ja sitten Microsoft. Eli tässä talossa työskentelee 3400 ihmistä. Eli sen takia se työpaikat on meidän mielestä tärkeitä, että missä kannattaa tehdä näitä niin kuin muutoksia, joita me tarvitaan, että saadaan näistä haasteista kiinni, mitä meillä on liikenteeseen. Ympäristöasiat, mutta myös sujuvuus ja niin edelleen. Ja sitten kysymys on tietenkin, että miten työpaikat lähtee tähän mukaan. Eli mikä se on se insentiivi työpaikalle, että heidät saadaan mukaan. Meidän mielestä työpaikkojen pitää saada siitä hyötyä, että se älykäs ja ympäristöystävällinen liikenne on ihan fine, mutta sillä ei välttämättä mennä ihan sinne ytimeen. Eli työpaikkojen pitää saada, että se homma toimii, työmatkat on sujuvia ja mukavia ja miellyttäviä. Ja siellä kannattaa hakea niitä vaihtoehtoja. Joskus se voi olla esimerkiksi sähköpyörä. 40% Suomessa tehdyistä matkoista on, autolla tehdyistä matkoista on alle 5 kilometrin mittaisia. Eli siellä on sitä muutospotentiaalia. Sitten on rekrytointivaltti. Joillain työpaikoilla, mulle yksi työpaikka sanoi, että heillä ei mitenkään ole varaa menettää yhtä IT-asiantuntijaa. Että sille on tarjottava parkkipaikka. Mutta meidän ajatus on, että siihen palettiin voisi ehkä tuoda jotain muutakin. Esimerkiksi tuon työsuhdejoukkoliikennelipun. Sitten kustannukset. Tuolla on pysäköinti on ensimmäisenä. Kuinka moni tietää, kuinka paljon teidän työpaikka käyttää vuosittain henkilöstön pysäköintiin? Muutama tietää. Eli kertokaa, jos olette pääkaupunkiseudulla, niin ottakaa 200 € parkkipaikkojen lukumäärä ja kertokaa se 12, niin saatte aika hyvän arvauksen. Eli se on yksi asia, mitä me pyöritellään. Ja sitten on toinen noi terveyshyödyt. Eli me ollaan laskettu, että jokainen työntekijä, joka ei tällä hetkellä harrasta riittävästi liikuntaa, jos hänet saadaan työmatkaliikunnalla harrastamaan riittävästi liikuntaa, niin säästää 1500 € työnantajalle näiden terveyskulujen myötä. Sitten mä hyppään ihan nopeasti tuonne Hämeenlinnaan, Espoosta Hämeenlinnaan. Ja oikeastaan me saatiin tähän tämmöinen hyvin pieni aikorahoitus. Ja oikeastaan haluan kannustaa, että hyvin pienelläkin voi saada paljon hyvää aikaa. Tässä näkyy yksi työnantaja, joka on meidän asiakas, Kanta-Hämeen sairaanhoitopiiri, tuttavallisesti Hämeenlinnan keskussairaala. Tuolla on linja-autoasema ja tuolla on rautatieasema. Ja matka on noin 5 kilometriä ja noin 3 kilometriä. Me saatiin tähän tosiaan
viime elokuussa saatiin päätös, että saadaan vähän rahoitusta. Ja sitten lanseerattiin tuolla sairaalalla lokakuussa pyörät. Ja saatiin aika kivasti henkilökunta liikkeelle ja käyttö oli vuoden aikaan nähden hyvinkin aktiivista. Ja tietenkin yrityksenä ja yrittäjä, niin erittäin mieluisa tulos oli meille se, että tämän kokeilun pilotin päätyttyä, niin tämä meidän asiakas, eli Kanta-Hämeen sairaanhoitopiiri, näki, että tästä on niin paljon hyötyä, että tämä käyttö jatkuu. Eli se ei päättynyt, pilotti päättyi, mutta homma jatkuu. Kiitos. No niin, mahtavaa. Sitten Espoon uudelle nousevalle Toivolle puheenvuoro. Haluatko kommentoida molempia esityksiä lyhyesti ja kuvata Espoon kaupungin näkökulmasta kokemukset näistä kahdesta? Joo, ensimmäiseen taisin jo vähän kommentoidakin. Aloitetaan nyt tästä Marin esityksestä. Tuohon terveysnäkökulmaan voisin nostaa esille, että meillä on tässä hankkeessa myös hieman tätä puolta pyritty taklaamaan. Meillä on tässä hankepartnerina Suomen urheiluopisto Vierumäeltä, joka on kehittänyt tämmöistä sovellusta, jolla voi mitata sekä sitä liikkumisen hiilijalanjälkeä että sitten terveyshyötyjä. Ja tämä on varmaan sellainen yksi uusi polku, mitä kestävän liikkumisen alalla voisi lähteä kehittämään yritysten yhteistyönä enemmänkin eteenpäin. Et monelle meistä kuitenkin se, että liikkumisen hiilijalanjälki pienenee, ei välttämättä vielä ole niinku riittävä syy luopua siitä yksityisautosta tai vähentää sen käyttöä, mutta sitten kun tämmöinen terveellisen elämäntavan mittaaminen ja seuraaminen ja tämmöiset henkilökohtaiset hyödyt on aika lailla semmoinen nykypäivän trendi, niin varmaan näitä yhdistämällä, kun nämä kaikeksi onneksi kestävä ja terveellinen liikkuminen kulkee aika lailla käsi kädessä, niin tästä voisi löytyä varmaan liiketoimintaan jatkokehitystä. Ja ihan tähän Valpastimen Espoossa tekemään työhön me on tosiaan 4 työpaikkaa sieltä nyt tämän hankkeen puitteissa saatu mukaan kehittämään työmatkaliikenteestä kestävämpää. Ja niin kuin Kyydinkin osalta, niin sitä kiinnostusta tuntuu tosiaan jatkoakin varten olevan, että meillä on tässä hyvin tiivis hankeaikataulu ja kaikki yritykset ei ihan siinä aikataulussa halunnut tai pystynyt lähteä mukaan, mutta monet sitten näistä, joiden kanssa keskusteluja on käyty, niin viestitti kyllä, että tämä teema todellakin kiinnostaa ja haluavat kaupunginkin kanssa siinä yhteistyötä tehdä jatkossa, että varmasti myös Valpastimen kaltaisille toimijoille löytyy kyllä niitä tilauksia sitten myös hankkeen päättymisen jälkeen. Hyvä. Mennään eteenpäin keskustelussa. Mä otan kohta yhden yleisökysymyksen väliin, mutta kysymys ensin Pekalle ja sitten Mari voit komppaa. Mitä te näette asemaseutujen kehittämisessä ja tuoda uusia maaspalvelut, liikkumisen palvelut, julkisten toimijoiden roolin? Etenkin kaupungit, niin Pekka, haluatko siitä jatkaa? Tuo on oikeastaan hanke Espoon kanssa ollut niin kuin siinä mielessä niin kuin malliesimerkki, että mitä tässä nyt niin kuin oikeasti on tapahtumassa, että yhteisillä työpajoilla pohjustettiin sitä, että pystyttiin tekemään fiksu innovatiivinen hankinta, ja se antaa sitten pohjaa sille, että pikkuhiljaa Espoon toive siitä, että Espoon alueella alkaisi juurtumaan markkinaehtoista uutta liikkumisen palvelua. Niin alustavia, lupaavia, pieniä signaaleja siitä, että tämä voisi näin tapahtua. Eli aloitettiin Espoon kanssa, nyt siihen Espoon hankkeeseen tulee pari yritystä mukaan. Me on itse käynnistetty alueella parin yritysten kanssa keskustelut ja pikkuhiljaa päästään siihen, että tämä homma toivottavasti sinne markkinaehtoisesti juurtuu. Kiitos Pekka. Mari, haluatko jatkaa tuosta? No joo, tämä on ollut tosiaan kiva tämä Espoon hanke, että mä aina suhtaudun, vaikka täällä seminaarissa taas olen, niin kriittisesti, kun tulee niitä seminaari- ja työpaja
kutsuja, mutta oikeastaan tämä oli niin kuin Espoon case oli kauhean mukava, että meidät koottiin yhteen ja käytiin keskustelua ja kehitettiin siitä yhdestä ja lähdettiin eteenpäin. Ja ihan kilpailulain puitteissa, eli siinä ei niin kuin Espoon kaupunki ei fuskannut siinä yhtään, sen vakuutan. Ja sitten ehkä yleisemmin niin kuin kaupunkien osalta, että toivoisin semmoista avointa mieltä ja ihan joskus ollaan tämmöisten lupakysymysten kannalta jouduttu semmoisiin sähköposti- ja puhelinluuppeihin, että aina pitää soittaa uudelle ihmiselle ja jotenkin yrittäjällä jo kiristyy otsasuonet ja pinna aika pahasti, eli semmoista avointa mieltä toivon kovasti. Kiitos. Ja nyt otetaan yksi yleisökysymys tähän väliin. Meillä on vielä 8 minuuttia, 16 sekuntia aikaa, niin joku muu. Marko, kiitos. Sieltä täällä, onko mikrofoni, voisiko joku toimittaa vai? Täällä. Minna Soinen, Paikallisliikenneliitto. Minkälainen oli tämä nimenomainen innovatiivinen hankinta? Oliko se neuvottelumenettely ja paljonko teillä oli siinä alkuvaiheessa mukana yrityksiä miettimässä sitä ratkaisua? Kiitos. Se ei varmaan ehkä määritelmällisesti ollut innovatiivinen hankinta. Meillä oli työpajassa 14 yritystä silloin pitchaamassa näitä ratkaisuja ja sitten sen pohjalta tehtiin sitten tarjouspyyntö näistä ratkaisuista, joita haluttiin kokeilla ja näin, että ehkä siinä mielessä terminologiaa voisin korjata. Enemmänkin laatu ja sitten me koetettiin kytkeä näitä palveluntarjoajia toimimaan tiiviissä yhteistyössä, jossa on tietysti tiettyjä haasteita. Mutta tässä on hyvä esimerkki niin kuin kahdesta toimijasta, jotka on yhdistänyt voimia. Otetaan, tuo oli niin hyvä kysymys, niin otetaan vielä toinen yleisökysymys, jos joku innokas haluaa nostaa kätensä. Jos ei, niin minulla on vielä panelisteille yksi kysymys kaikille ja ihan sama kuka aloittaa, mutta millaiset asemat, seudut on 5-10 vuoden päästä, millaisia palveluita siellä on, millaisen tulevaisuuden te näette? Kuka haluaa aloittaa? Olisiko Pekka? Siis mä uskon vahvasti, että näistä niin kuin trendeistä, mistä on puhuttu, niin kyllä ne vaan lähtee konkretisoitumaan. Ja me tullaan näkemään multimodaalisia palveluita, joita käytetään huomattavassa määrin sovellusten kautta. Yhdellä sovellukseen vai monella? Toivottavasti monella, koska se on niin kuin päivän selvää, että tämä tulee olemaan niin kuin, ekosysteemit ovat se avain ja avoimet ekosysteemit. Muuten tämä homma ei tule lähtemään lentoon, varsinkaan näin niin kuin vähävakisessa ja pienten pääomien maassa. Hyvä. Mari, jatka. Oliko se 5 vuoden päästä? No 50 vuotta, voit vähän kikkailla ja sanoa. Okei. No mä näkisin, että palveluita on monenlaisia käytössä ja mä uskon, että meistä kukaan ei tiedä, että mikä se nyt on se lopullinen maas, joka sieltä plopsahtaa. Luultavasti siellä on monenlaisia palveluita ja mä itse näen hirveästi potentiaalia sekä näillä isoilla Keilaniemi, Helsingin keskusta, mutta sitten vaikka niin kuin esimerkiksi Iittalan asemalla mun mielestä pitää olla jotain palveluita. Ne ei ole ehkä just samoja ja samanlaisia, mutta että niitä varmasti tulee ja täytyy tulla. Kiitos vielä. Espoo. Varmaan näiden liikkumisen palvelujen lisäksi erilaisia muita sujuvan arjen palveluja, verkkokauppojen tai ruokakauppojen toimituksia, mitä vaan, mikä niin kuin tukee sitä, että se arki on helpompaa ja tietysti myös kestävämpää, koska siihen suuntaan meidän täytyy tätä systeemiä muuttaa. Mutta ehkä sen verran vielä mainostaisin, että jos haluatte nähdä, millaisia ilmastofiksuja palveluja asemilla voi olla ihan jo tänä päivänä, niin me ollaan mukana tämmöisessä fiksuassa hankkeessa, jonka
puitteissa viisi eri asemaa viidessä eri kaupungissa muuttuu tämmöisiksi ilmastofiksujen ratkaisujen kokeilualustoiksi. Sinne mahtuu vielä yrityksiäkin mukaan Espoossa Otaniemen asema, ja se on toukokuun puolen välin paikkeilla, niin tervetuloa sinne mukaan myös. Hyvä. Mari, sulla on vielä joku ihan nopea kommentti, eli siihen ihmisten arjen sujuvuuteen, niin mun haave on, että näillä asemanseuduilla olisi näiden liikkumispalveluiden lisäksi esimerkiksi suutari ja toi pesula, ei välttämättä niin, että se myymälä on siellä, mutta että olisi joku niin kuin missä pystyisi sen asian tekemään. Hienoa. Pekka, viimeinen sana sulle. Meillä on vielä pari minuuttia aikaan. Mitä haluat sanoa yleensä? Mä sanoin tuossa alussa siitä, että kaupungit ja kunnat, niin ottakaa Espoosta mallia. Siis, mä ymmärrän toki, että on hankintalain asettamat haasteet, on tiukat budjetit ja niin edespäin, mutta et ehkä sitä suuremmalla syyllä. Olkaa innovatiivisia, käyttäkää sitä hankintalakia maksimaalisesti hyväksi ja hakekaa tällaisia niin kuin tämän tapaisia ratkaisuja. Ja unohtakaa ne selvitykset. Me on niitä selvityksiä tehty ihan tarpeeksi. Innovatiiviset, konkreettiset hankinnat. Konsultti voisi olla eri mieltä, mutta ei, mä oon samaa mieltä. Että enemmän actionia, niin kuin oikeastaan tässä Älli-hankkeessa ollaan tehty. Että Kaija on toiminut fasilitaattorina, tuonut toimijat yhteen, ja sen jälkeen tehdä aitoja ratkaisuja, jotka hyödytään liikkujiin, käyttäjiin. Käyttäjälähtöisyys on se juttu, A ja Y. Mutta hei, näillä sanoilla, niin kiitos panelisteille, annetaan aplodit heille. Kiitos Helena, kiitos Mari, kiitos Pekka ja kiitos Tommi moderoinnista. Me ollaan ihan muutama minuutti aikataulusta jäljessä, mutta ei hätää. Meillä on siinä ihan mukava lounaspaussi sitten ja iltapäivän ohjelma alkaa kello 13. Meillä on viimeinen puheenvuoro, jonka meille tulee pitämään mobiilipaikannukseen perustuvan datan soveltamisesta vyöhykekehittämisessä. Tapio Leva, Telia Finland Oy, tervetuloa. Kiitos. Moni varmaan odotti näkevänsä täällä Hesarin virkamieshallituksen kuvitteellisen sellaisen kunta- ja uudistusministeri Timo Aron. Hän valitettavasti joutui tänään jättämään väliin. Me ollaan tehty Timon ja MDIn kanssa yhteistyötä kasvukäytävän alueliikkuvuustutkimuksessa, ja puhun siitä myös, mutta pääpaino katsotaan aluksi vähän mobiilipaikannukseen perustuvan datan soveltamismahdollisuuksia. Liikkumistietoa tarvitaan monella eri toimialalla. Liikennepuolella erilaisten infrahankkeiden suunnitteluun, päätöksentekoon ja esimerkiksi liikkumispalveluiden suunnitteluun ja vastaamaan liikkumisen kysyntää. Kaupunkikehityksessä tarvitaan tietoa, missä ihmiset viettää aikaa. Matkailun puolella hyvin olennaista ymmärtää, missä ihmiset liikkuu, miten esimerkiksi matkailumarkkinointia tulisi kohdentaa tai matkailutarjontaa kannattaisi ihmisten liikkumisen perusteella optimoida. Ja tietysti vähittäiskaupan puolella kiinnostavaa on ymmärtää esimerkiksi, että minne ne kauppapaikat pitää laittaa, että ne palvelee mahdollisimman hyvin ja osuu sinne, missä ihmiset muutenkin viettää aikaa. Tätä tietoa on saatavilla aika hyvin. Meillä on erilaisia aineistoja. Löytyy kyselytutkimuspohjaisia aineistoja, kuten vaikka henkilöliikennetutkimusta. On erilaisia tilastoja työmatkoista, kotipaikoista. On erilaisia laskureita, lasketaan autoliikennettä, polkupyöräliikennettä, ovilaskureita kauppakeskuksiin, ja lippujärjestelmästäkin saadaan tietoa. Tämä tieto on hyödyllistä ja sitä voidaan käyttää jo monella tavalla, mutta ongelma näissä tietolähteissä on se, että ne on yleensä joko pisteittäisiä, kertoo vain tietystä ajanhetkestä tai mahdollisesti tietystä alueesta tai osittaisesta liikkumisesta, ja sitä kautta se ei ole
yleensä kattavaa ja jatkuvaa. Meillä kuitenkin kaikilla, tai melkein kaikilla, kulkee taskussa puhelin. Ja kun puhelimen liikkeisiin päästään kiinni, niin sitä kautta ymmärretään, missä ihmisjoukot liikkuu. Tällä hetkellä dataa kertyy pääasiassa erilaisille sovellustarjoajille, sosiaalisen median toimijoille, jotka hyödyntää sitä oman liiketoimintansa ja erilaisten palveluiden tarjoamiseksi. Ja silloin pohjana on yleensä tämmöinen satelliittipaikannus, GPS-pohjainen data. Tämä sama tieto kuitenkin kertyy myös matkapuhelinoperaattoreiden verkkoihin. Ja sitä dataa on muualla maailmalla, Keski-Euroopassa, Yhdysvalloissa, käytetty jo pitkään. Suomessa tämä aineisto on ollut saatavilla reilun vuoden verran kaupallisesti eri toimijoille. Lanseerattiin vuosi sitten Telia Crowd Insights-niminen palvelu sekä Suomessa että Ruotsissa. Ja tämä tarjoaa tietoa väkijoukkojen liikkumisesta perustuen Telian anonymisoituun ja aggregoituun mobiiliverkkodataan. Se on hyvin kattava datalähde. Siellä on pohjana noin 2 miljoonaa matkapuhelinliittymää koko Suomen alueella. Se on datalähteenä jatkuva. Meillä on dataa vuoden 2018 alusta asti historiaa. Sitä kertyy päivittäin ja sitä tuodaan saataville parin päivän viiveellä. Tämä aineisto, siinä ei missään tapauksessa näy, ja siitä ei pysty tunnistamaan suoraan eikä välillisesti yksittäistä käyttäjää. Kysymys on aina tilastoaineistosta, jossa on vähintään 5 samanlaista havaintoa. Ja tietysti aika harvoin asiakkaita, ihmisiä kiinnostaa se, että miten Telian liittymien käyttäjät liikkuu, joten me käytetään meidän tietoa meidän postinumeroisesta markkinaosuudesta ja sillä laajennetaan Telian otoksesta koko populaatioon. Se, mitä sieltä aineistosta saadaan irti, niin käytännössä kun se matkapuhelin liikkuu tuolla verkossa, niin siitä kertyy havaintoja. Tiedetään matkapuhelinverkon solun tarkkuudella, missä ne laitteet ovat. Tämä ei tietysti ole ihan sama tarkkuus kuin esimerkiksi GPS-tarkkuus on, vaan se vaihtelee vähän sen mukaan, ollaanko kaupunkikeskustojen alueella, missä on tiheä matkapuhelinverkko ja pienet solut, vai sitten maaseudulla. Joka tapauksessa aineisto on hyvin hyödyllistä ja siitä voidaan tunnistaa sekä asioita silloin, kun ihminen on liikkeellä tai kun hän on paikallaan. Matka-analyysi tarjoaa tällaisen lähtömääräpistematriisin, samanlaisen aineiston kuin mitä henkilöliikennetutkimus tarjoaa 5 vuoden välein kyselytutkimuksena. Ihmisvirta-analyysi tarjoaa samanlaista tietoa, mitä liikennemittaukset tarjoaa, eli se kertoo liikenteen tieverkkoon reititettynä tilastoruudukon läpi. Ja tällä voitaisiin esimerkiksi täydentää näitä digitaalisia liikennemittauspisteitä esimerkiksi alempiasteisessa tieverkossa. Ja sitten tietysti sijaintianalyysi, kysymys siitä, mitä kaikki mekin tällä hetkellä me viivytään ja ollaan täällä paikan päällä, niin tällä päästään kiinni siihen, miten esimerkiksi kaupan keskittymät, työpaikkakeskittymät tai vaikka tapahtumat vetää väkeä. Nopeasti muutama esimerkki, miten tällaista kattavaa ja jatkuvaa dataa, mitä uudenlaisia mahdollisuuksia se tarjoaa. Tehtiin Länsimetron vaikutusanalyysi, tämmöinen kertaluonteinen iso muutos, johon toki päästään ehkä jälkikäteen käsiksi myös kyselytutkimuksella, mutta tällaisella aineistolla se näkyy välittömästi siellä matkapuhelinverkossa, miten se liikkumiskäyttäytyminen muuttuu. Tässä tutkimuksessa, joka tehtiin yhdessä HSL ja Strafika liikennekonsulttifirman kanssa, niin katsottiin, että miten eri alueilta Espoossa lähdetään ottamaan metroa käyttöön. Kartalta näkyy hyvin, että Aalto-yliopistossa tuo metro on selkeästi hyvin suosittu, kun liikutaan kohti Helsingin keskustaa tuossa Länsiväylän kohdalla. Sitten taas esimerkiksi Westendissä, jota tuo metro ei kovin hyvin palvele, niin sieltä se on huomattavan pienessä osassa. Vastaavasti Lahden kaupungille tämmöinen aineisto tarjoaa mahdollisuuden suunnitella se liikkumispalvelu sillä tavalla, että se vastaa siihen kysyntään. Yleisesti ottaen joukkoliikenneratkaisu on ehkä helppo suunnitella silloin, kun puhutaan tällaisesta keskustaan suuntautuvasta liikenteestä, mutta silloin varsinkin, kun halutaan tukea poikittaisliikennettä, niin siinä tapauksessa tällä päästään käsiksi hyvin siihen todelliseen liikkumisen tarpeeseen.
Sitten jos mietitään, nämä kaikki tämmöiset liikennesuunnitteluhankkeet, nämä on ehkä tämmöisiä kertaluontoisia analyysejä, mutta kiinnostavaa tämmöinen jatkuva analyysi on silloin, kun esimerkiksi halutaan ymmärtää, miten kaupunkikeskustat ja niiden elävyys kehittyy. Kaikilla kaupungeilla on jonkinlaisia hankkeita ja tavoitteita tehdä keskustasta mahdollisimman elävä, ja sitä varten tarvitaan mittareita, että pystytään ensinnäkin suunnittelemaan ja arvioimaan sitten toimenpiteitä. Ja tämä on tämmöinen jatkuva palvelu, joka me itse asiassa viikko sitten lanseerattiin. Sitä on kehitetty yhdessä usein suomalaisen kaupungin kanssa, Turun, Tampereen, Joensuun, Porvoon ja Jyväskylän kanssa. Ja tällä voidaan arvioida ja suunnitella sekä niin kuin tapahtumatoimintaa, matkailua ja yleisesti ottaen keskustan kehitystä. Tapahtumat, isot tapahtumat, niiden vaikuttavuuden arviointi on hyvin kiinnostavaa. Imatran kaupungin kanssa analysoitiin Imatran ajoa ja tutkittiin, että kuinka paljon Imatran kunnan väkimäärä lisääntyy tämän tapahtuman aikana. Sitten sen perusteella yhdistettynä kyselytutkimuksen tietoihin niin arvioitiin sen taloudellista vaikuttavuutta ja pystyttiin pääsemään myös käsiksi siihen, että mistä ne ihmiset saapuivat tänne alueelle. Pystyttiin vaikutusalueesta havaitsemaan, että on hyvin tämmöinen alueellinen tapahtuma tuolla Etelä-Karjalassa. Potentiaalia esimerkiksi ydinkohderyhmässä moottoriurheiluharrastajissa olisi hyvin vahvasti monessa muussakin paikassa, esimerkiksi Pirkanmaalla. Ja sitten yksi selkeä analyysi, missä tätä matka-analyysiä voitaisiin käyttää pitkämatkaisemman liikkeen analysointiin, on tämmöiset hankkeet aluekehityksen tueksi, kun halutaan päästä ymmärtämään seudullista liikkumista, työssäkäyntialueita, liikkumisen kokonaiskysyntää ja esimerkiksi kausivaihteluita. Tämmöiset on hyvin kiinnostavia esimerkiksi silloin, kun kyse on erilaisista isoista väyläinvestoinneista ja niiden välillä käydään tiukkaa kisaa, niin silloin on hyvä ymmärtää, että mikä se todellinen liikkuminen on kokonaisuudessaan. Ja tästä päästään oikeastaan käsiksi tähän case-esimerkkiin, jota MDI:n kanssa tehtiin, eli alueliikkuvuustutkimus Suomen kasvukäytävän alueella. Tässä tulee pikkasen alustavia tuloksia tässä kohtaa. En ihan hirveän syvällisesti mene näihin varsinaisiin muuttoliikkeen, pendelöinnin ja työasialiikkuuden näkökulmiin. Ne on Timon vahvinta aluetta, mutta tämä tulee piakkoin ulos tämä tutkimus, niin siinä kohtaa päästään niihin käsiksi. Ja enemmän panostetaan nyt siihen täydentävään osioon, jossa hyödynnettiin matkapuhelindataa kokonaisliikkuvuuden analysointiin. Moni tietysti täällä varmasti tietää, että Suomen kasvukäytävä on ylialueellinen työssäkäynti- ja talousalue. Yhteensä 7 seutukuntaa, noin 20 kuntaa siinä mukana. Ja se on kaikilla merkittävillä tällaisilla aluekehityksen mittareilla, niin vastaa 40-65% koko maan kontribuutiosta. Ne varsinaiset tutkimuskysymykset, mitä tässä tutkimuksessa on ollut, on ensinnäkin analysoida alueliikkuvuuden määrää ja suuntautumista tällä kasvukäytävän alueella, ja toisaalta päästä sitten laadullisesti arvioimaan, että mitkä on ne mikro- ja makrotekijät ja niihin liittyvät mekanismit tällä alueella. Alueliikkuvuudesta kun puhutaan, niin siinä on 3 pääteemaa. Yksi on muuttoliike, joka on tietysti tämmöistä hitaampaa pitkän aikajänteen muutosta. Sitten on työssäkäynti eli pendelöinti ja työasialiikkuvuus, jolla tarkoitetaan näitä työajalla tehtäviä asiakaskäyntejä, koulutuskäyntejä, muuta tekemistä. Ja näistä 3 teemasta tässä tutkimuksessa on ollut käytössä sekä Tilastokeskuksen aineistoja, tällaisia sekä maksuttomia että maksullisia. Työasialiikkuvuuden osalta on käytetty tässä kohtaa tämmöisiä yrityskyselyitä, ei kovin kattavia, vaan antaa enemmän tämmöistä niin kuin osviittaa, että miten työasioissa liikutaan. Ja sitten tosiaan täydentävänä aineistona tästä kokonaisliikkuvuuden osalta tätä meidän Crowd Insights-aineistoa. Tässä on muutama avaintunnusluku tästä kasvukäytävästä ja tämän hankkeen tuloksista, alustavista sellaisista. Eli suomalaisista 40% asuu kasvukäytävällä, työpaikoista ja yrityksistä siellä on 50%, koko maan muutoista 35% ja kaikista maan pendelijöistä 52%. Ja
liikkumisen osalta niin näitä työasiamatkoja tehdään 4-5 kappaletta per yritys, per henkilö, per vuosi. Kaukoliikenteen junamatkoja on 6-7 miljoonaa. Henkilöautomatkoja siinä kasvukäytävällä näillä pääväylillä on noin 12 miljoonaa. Ja sitten tuolta matkapuhelinverkkodatasta niin kokonaisuudessaan kaikenlaisia matkoja, semmoinen 11,4 miljoonaa matkaa joka arkipäivä. Mennään sitten pikkasen syvemmälle tähän matkapuhelinaineistosta analysoituu kokonaisliikkuvuuteen. Tämän hankkeen tiimoilta otettiin aineisto sekä maaliskuulta että syyskuulta 2018. Keskimääräinen arkipäivä, keskimääräinen lauantai. Ihan sen takia, että ymmärrettäisiin arjen ja lauantain liikkumisen eroja, ja esimerkiksi lauantain osalla päästään hyvin kiinni siihen vapaa-ajan liikkumiseen, mitä nuo muut aineistot ei tuota. Ja sitten toisaalta kausivaihtelun analysoimiseksi niin kaksi eri ajankohtaa. Nämä tulokset, mitä tässä nähdään, esittelee nyt sitä syyskuun keskimääräistä arkipäivää. Kokonaisuudessaan tosiaan melkein 13 miljoonaa matkaa, jotka voidaan ensiksi jakaa kasvukäytävän sisäisiin matkoihin, eli jotka tapahtuu kasvukäytävän kuntien sisällä tai kuntien välillä, ja sitten ulkoisiin matkoihin, jotka on niistä muista kunnista, jotka ei kuulu kasvukäytävään, niin kasvukäytävään tai sieltä pois. Ja sitten kun vielä nuo kasvukäytävän sisäiset matkat jaetaan, niin merkittävä osuus matkoista on kuntien sisäisiä, ja kuntien välistä liikkumista on sitten jonkun verran vähemmän. Tuo 9,5 miljoonaa kuntien sisäistä matkaa kattaa 84% näistä kasvukäytävän sisäisistä matkoista. Ja tässä kun katsotaan näiden matkojen tuntiprofiilia lähtöajan perusteella, niin selkeästi kuntien sisäisissä matkoissa tuo jakauma on paljon tasaisempi. Siellä näkyy sekä tietysti jonkunlainen aamupiikki ja iltapiikki, nämä aamuruuhka ja iltaruuhka, mutta siellä on myös selkeästi tuollaista lounasaikaan tapahtuvan asioinnin piikkiä. Sitten kun mennään kuntien väliseen liikkumiseen, niin siellä huomattavan paljon selkeämmin näkyy tämä pendelöintirytmi. Suuri osa matkoista kuitenkin arkena on sitten kuntien välillä on tätä pendelöintiä. Ja tuossa jos katsoo vähän, että mihin aikaan tuo ruuhkahuippu osuu, niin kuntien välisessä liikkumisessa se on pikkasen aikaisemmin lähdetään liikenteeseen. Sen lisäksi analysoitiin, että miten tuolla keskuskaupungeissa, miten tämä sisäisten matkojen ja ulkoisten matkojen osuus eri kuntien välillä menee. Ja havaittiin, että keskuskaupungeissa on huomattavasti enemmän näitä sisäisiä matkoja. Tämä on tietysti luontevaa, ne on merkittäviä työpaikka-alueita ja väki liikkuu enemmän kunnan sisällä. Helsingissä esimerkiksi näitä ulkoisia matkoja on vain 23%, mutta sitten Vantaalla se on 38% matkasta on ulkoisia pääasiassa Espooseen tai Helsinkiin. Ja Pirkkalassa tämä on huomattavan paljon korostetumpaa vielä, eli sieltä pendelöidään hyvinkin paljon ulkopuolelle. Yli 50% matkoista suuntautuu pois Pirkkalasta. Sitten jos katsotaan näitä kuntarajat ylittäviä matkoja, niin silloinkin havaitaan, että se on silti hyvin seudullista tuo liikkuminen. Lähes 95% kaikista matkoista tuolla kaupunkiseutujen sisällä, niin kuin tehdään siellä kaupunkiseutujen sisällä. Kalvossa siellä on yksi nolla jäänyt puuttumaan, eli toi on oikeasti vain 95 000 matkaa, jotka liikkuu seuturajan yli. Ja jos pureudutaan nyt niihin oikeasti pitkämatkaiseen liikkumiseen, yleensä joita on se 95 000 matkaa päivässä, tuohon on nyt otettu poimittu ne matkaparit, joissa on yli 1000 matkaa päivässä näiden kuntien välillä. Ja katsottu sitten, että miten tämä matkojen tuntiprofiili esimerkiksi Tampereen ja Helsingin välillä menee. Ja yleisesti ottaen tuosta aineistosta voidaan havaita, että se liikenne on näiltä pienemmiltä kaupunkiseuduilta kohti suurempaa silloin aamuisin ja iltaisin sitten mennään toiseen suuntaan. Hyvinkin luontevaa. Tosiaan nämä aineiston analyysin tuotokset julkaistaan piakkoin, ja tämä on ollut kiinnostava esimerkki katsoa vähän tuota laajempaa liikkumista. Yleisesti ottaen niin tämmöisiä analyysejä ei varmaan toisteta ihan päivittäisellä tai edes välttämättä kuukausittaisella tasolla, vaan
kausivaihtelu, vuosittainen analyysi voi olla tässä relevanttia. Itse kuitenkin uskon, että tämmöisen kattavan ja jatkuvan aineiston ne suurimmat hyödyt saadaan siinä kohtaa, kun sitä hyödynnetään tällaisten strategisten ja pidemmän aikavälin muutosten analysoinnin lisäksi tällaiseen taktiseen ja operatiiviseen toimintaan. Otetaan osaksi sitä päivittäistä tekemistä. Kaikissa käyttötapauksissa ei ole relevanttia, mutta esimerkiksi mikäli vaikka liikkumispalvelut kehittyy vahvemmin kysyntään ohjattuun suuntaan, niin silloin tämmöinen dynaaminen liikkumisjärjestelmän optimointi niin hyötyy merkittävästi siitä, että tiedetään, missä ne ihmiset liikkuu. Kiitos. Kiitos Tapio Levä, ja tosi nopealla aikataululla olet saanut hyvän esityksen, eli Timo Aro ilmoitti, että ei pääse paikalle, niin hienoa joustavaa toimintaa. Tosiaan on tulossa tämmöinen alueliikkuvuusselvitys kasvukäytävästä, ja oli kiva, että tässä oli otettu myöskin niitä muita keissejä, mitä te olette tehneet, eli tavallaan tästä näkökulmasta, miten tätä on hyödynnetty, ja miten tämmöisessä vyöhykekehittämisessä pystyttäisiin aidosti katsomaan muidenkin kuin niiden tilastojen perusteella, että missä ihmiset liikkuu ja minkälaisia palveluita mihinkin aikaan tarvitaan. Että todella, todella mielenkiintoista. Kiitos kovasti. Meillä on sen verran tässä aikaa, että päästään tuonne lounaalle, mikä on tuossa ihan samassa tilassa, missä oli kahvit tarjolla. Ja sellaisen lisäohjelman kerron tähän, eli Suomen kasvukäytävä on vuosittain palkinnut vuoden kasvukäytäväteon, ja ajattelimme meidän johtoryhmässä, että tämä on nyt sopiva hetki julkistaa tämä teko, eli vuoden 2018 Suomen kasvukäytäväteoksi on valittu Sensible Four, Harri Santamala tiimeineen, ja heidät tullaan palkitsemaan sitten tämän päivän aikana. Palkinto löytänee perille, kun Harri pääsee sitten tänne paikalle, ja hänellä on myös sitten puheenvuoro. Mut voitaisiin antaa aplodit myöskin Sensible Four. Kaikissa sääolosuhteissa liikkuvan automaattibussin kehittäminen laajassa yhteistyössä ja kansainvälisten suhteiden rakentaminen ja pilotointi Hämeenlinnassa, Espoossa ja Vantaalla. Ja tämä tulee jatkumaan myöskin sitten tämän AIKO-hankkeen jälkeen keväällä. Ja nyt me voitaisiin Marjun kanssa kiitellä aamupäivästä. Nimenomaan kiitoksia tästä yhteisestä aamupäivästä, joka on koskenut Suomen kasvukäytävän ja pohjoisen kasvuvyöhykkeen yhteistyötä ja hyviä hankkeita. Ja tämän Etelä-Suomen houkuttelevuuden ja saavutettavuuden teemoja. Ja näistä on hyvä jatkaa, ja mennäänkö lounaalle? Mennään lounaalle, ja kello 13 jatketaan sitten samassa tilassa. Kiitos kaikille, hyvästä aamupäivästä.